Tämän päivän jargoni on tehty kaupallisessa yhteistyössä Netraudan kanssa. Netrauta on Suomen suurin yli 100 000 tuotteen kodin rakentamisen verkkokauppa. Netraudasta kaikki remontoitiin sisustamiseen, pihaan ja puutarhaan sekä vapaa-aikaan. Löytyy liikuntavälineitä, urheilulaitteita, kuntoiluvälineitä ja noi toimi aika hyvin tälleen korona-aikana. Meikäläisillä on itselläkin tuottaja Koivisto remppa käynnissä kotona ja ura-aikana tuli myös aika monta remppaa hoidettua ainakin tuohon vasempaan olkapäähän. Siellä on porailtu ja laitettu vähän metallia ynnä muuta sellaista. Mites sulla, onko tullut remppailtua? Mullahan ura päättyi leikkaukseen, että selkä leikattiin ja siihen loppui, mutta niin loppui muuten Netraudan perustajallakin. Aivan, eli Netraudan perustaja 2006 vuonna Joni Meltoranta, vanha Veikkausliiga futari, pelannut yli 500 kuin 100 Veikkausliiga matsia, joka on kunnioitettava määrä. Ja hän onkin kertonut, että urheilijan tavoitehakuisessa periksi antamattomuus on vienyt häntä eteenpäin sitten yrittäjänä. Ja voin kyllä samaistua, että nyt kun on hypännyt näihin niin sanotusti oikeisiin töihin ja yrittäjäksi, niin kyllä semmoinen urheilija minä on edelleen esiastuu ajoittain. Sulla on varmaan aika sama juttu, sulla on Illegal Vision toimari. Kyllä, kyllä. Ja aina mun mielestä on hyvä muistaa niin kuin ihmisiä yritysten takana, että toikin aika huikea story, minkä toi Joni vetänyt, että Netraudalla kulkee kuitenkin hyvin. Ja niin, ja se on tiimityötä myöskin toi yrittäminen, että yksin tässä ei kyllä itse pystyisi ainakaan tajua suurimmassa osassa mitään, mutta sitä oppii, kun on hyvä tiimi. Joo, siis eikö se sanontakin mene sillä, että jokaisen menestyneen miehen takana on nainen. Facts only. Että me ollaan saatu siis Illegal Visionin kanssa, ollaan tehty videoita aikaisemmin Netraudan kanssa ja olen siellä saanut tutustua tähän Päiviin, joka on ollut siis päivästä yksi asti siellä töissä. Okay. Itse asiassa Netraudan ensimmäinen työntekijä. Kuva. Niemisen Päivi ja ihan huikea tyyppi ja soitellaan välillä ihan muissakin kuin työasioissa. Tämmöinen Netraudan markkinointiguru Päivi, pankaa nimi muistiin. Todellakin Päiville terkku. Ja hei, meidän tämän päivän vieraskin on muutaman rempan käynyt läpi ja itse asiassa tällä hetkelläkin niin sanotusti telakalle remppaa kroppaansa. Pitemmittä puheitta, eikä me tuottaja Koivisto oteta tänään. Itse asiassa hei, puhutaan vielä missä toi Don Punkero. Don Punkero tänään ei valitettavasti ole messissä, mutta on varmasti jollain tavalla lähetyksessä mukana ja ensi viikolla sitten on Don Punkero taas toivottavasti sohvalla jargoneilla. Mutta pidemmittä puhetta otetaan vieras sisään. Jargonin sohvalla istuu timanttisen itseluottamuksen omaava herrasmies ja isä. Todellinen kulinaristi, joka nauttii ruokailun pieteetillä ja ajan kanssa. Herra ei anna periksi kaukalossa eikä sen ulkopuolella. Lojaali ystävä, jolla on tietoa pörssikursseista enemmän kuin tavallisella suomalaisella meklarilla. Uran alussa hanskat olivat enemmän jäässä kuin käsissä. Late bloomer, joka on tehnyt valtavan määrän töitä saavuttaakseen unelmansa ammattilaisuudesta. Hän on raivannut tiensä kovalla duunilla aina maajoukkueeseen ja MM-kisoihin asti. Kundi on ottanut aikoinaan Twitterin isosti haltuun. Tämän päivän vieras on kuin hyvä viini, paranee vuosi vuodelta. Mies on kärsinyt läpi uransa lukuisista loukkaantumisista, mutta silti on aina palannut absoluuttiselle huipulle. Viime kaudella puolustaja teki 12 maalia erittäin kovassa Ruotsin pääsarjassa. Tervetuloa jargonin Ilari Urmu Lädis Mellu Melart. Kiitos, olipa muuten hieno toi speechi tuohon alkuun. Mä vähän odotin, että mitä kaikkea sieltä tulee nyt tähän alkuun. Se vaikutti nytte. Kyllä. Ai vitsi. Hei, mahtavaa, että oot päässyt mestoille. Mitä kuuluu tällä hetkellä? Kiitos, ihan hyvää. Onni onnettomuudessa pääsi tänne näin nyt tähän maan taas kerran pienen leikkauksen jälkeen Suomessa. Muutama viikon lomaa sain tuolta Växjö seurajohdolta, niin jotain positiivista, että pääsi tänne näin äijän vieraaksi. No todellakin, mä oon halunnut sut koko kesän ja ollut tossa kiireiset aikataulut puoli ja toisia. Vähän niinku loukkaannut tän jargonin takia, eikö se nyt? No tsekki, oikeestihan tässä ei oo mitään. Polvi on ihan kunnossa. Tsekki leikkaus. Ai vitsi. Hei, otetaan tähän väliin tuottaja Koivisto, kun meillä tosiaan Ipe ei oo tänään paikalla ja Ipe on lähettänyt kuitenkin videon ja Ipellä olisi asiaa meille, eikö näin ole? Joo, mä laitan täältä pikku hetki. Tuottaja alkeen tosiaan vähän vähän hommaa on tänään tuplasti. Tuplasti hommia. Kato, sieltä näkyy noniin. Don Punkero. Laitetaan äänet. Noniin. Moro Urmu. Siistiä, että ei ole päässyt jargoni sohvalle. Valitettavasti itse ei tänään pysty olemaan, mutta siistiä, että ei ole siellä. Ja hei, onnittelut viime kaudella 12 kaappia. Erittäin hyvä suoritus pakilta.
Ei nyt mikään 21 tietenkään ole. No joo. No, nämä on näitä. Tämä jakso on tosiaan tehty yhteistyössä Netrauda kanssa ja sen takia mua kiinnostaakin, että mikä tai millainen on remonttimies Ilari Melart? Pysyykö se vasara kädessä vai mitä? No niin, siellä Don Bunkero kysyi äijältä, kun tosiaan tämä on tehty kaupallisessa yhteistyössä Netraudan kanssa jakso, niin pysykö äijällä vasara kädessä? Mä tiedän, että sä oot muuttanut lähiaikoina uuteen asuntoon, niin teitkö ihan itse rempa? Pitää paikkansa, joo. Uusi omakotitalo, niin ei tarvinnut remppaa tehdä, mutta hei, tekemällä oppii. Nyt tässä on niinku peilejä, tauluja ja muut laitettu seinille, niin snadisti kankea alku, porasi seinää ja laitoi proppua sisään ja tietystikin vääränlainen. Sitten siinä on pari työmaat siinä vieressä, niin sitten ei muuta kuin koputtelee sinne työmiestä olkapäätä, että tulkaapas jeesaa. Ja sieltä itse sitten niinku, sieltä löytyy oikeat välineet ja loppujen lopuksi kaikki hyvin, mutta tekemällä oppii. Eiköhän tässä niinku muutaman vuoden päästä, kun kysyt uudestaan, niin varmasti pysyy paremmin, mutta et intoa löytyy, sanotaan näin. No niin, ehkä siinä sitten saattaa olla jopa tulevaisuuden ura. Et mulla on myöskin tuolla Etelä-Helsingissä niin hyviä ystäviä tuolla Lahden toisella puolella. Voi tulla jeesaa ja halvalla saa he. En tiedä kuinka hyvä. Niin, no itse asiassa meillä on ollut just noita virolaisia työmiehiä siellä, niin on ollut erittäin mukavia äijiä. Ja just niiltä niitä kanssa saanut jeesiä. No niin, kuulostaa hyvältä. Homma toimii. Itekin on kyllä välttämättä. Sanotaan, että välttävä raksamies, mutta mennään itse asiaan. Sä oot tosiaan tällä hetkellä loukkaantunut. Miten kova paikka ja voiko tommoseen loukkaantumiseen, sä ootkin monta käynyt läpi, niin voiko siihen henkisesti valmistautua? Niin, onhan nämä aika helkkari ikäviä aina. Just oli siis viime kauden jälkeen, niin leikattiin ranne. Pelasin niinku joulukuusta kauden loppuun, niin murtuneen ranteella sit se saatiin kuntoon ja kesäaikana ja sitten oli just just niin kuin sanotaan, että kahden viikon päästä, kolmen viikon päästä peli kunnossa ja sitten toi polvi vähän reistaili siinä ja niin kuin kesäreeneen alussa tuli semmoinen, tunsi, että nyt vähän jotain polvesta tuntui ja sitten magneettikuvat ja paljastui, että siellä oli kierukas pieri repeämä. Päätettiin nyt, että kun ei ole vielä kausi alkanut, että hoidetaan se saman tien alta pois ja siinä on vähän se, että hyvä ja huono, että on näitä ennenkin läpikäynyt, että kyllä mä tiedän, että kuntoa tullaan ja tämä ei ollut mikään semmoinen, tämä oli, jos mä olisin ihan normi toimistotyöntekijä, niin ei välttämättä olisi leikattu, mutta niin. Jos nyt haluaa monta vuotta pelaa huipulla, niin parempi laittaa se kerralla kuntoon. Joo, se tulee kuntoon varmasti, mitä varmasti. Nähty, millä pieteetillä ei myöskin kuntouttaa itseänsä. Ja mies on, kun veistos vaikka on loukkaantunut päällä, niitäkin on nähty niitä hokiajia, ketkä tulee sen injurin jälkeen, niin muutamalla ekstra kilolla, mutta äijästä ei se ole huoli. Ei, itse asiassa tähän on ehkä semmoinen pieni tarina, että mistä niinku itse tuolla Venäjällä kun pelasi, niin siellä tuli viimeisessä treenipelissä, tuli itse asiassa loukkaantuminen, polvi meni rikki ja sitten sit oli semmoinen tilanne, että olisikohan se nyt ollut 2,5 kuukautta ja sitten alkoi olla valmis pelikunto ja meillä oli semmoinen uusseelantilainen fysio siellä naispuolella. Sekin on aikamoinen tarina, että miten uusseelantilainen niin, nainen on tuolla. Missä Jugras? Kyllä, keskellä Siberiaa joukkueen fysiona, mutta se sitten sanoi mulle, että joo, että sä pelaat ensi viikolla. Ja sitten on semmoinen tilanne, että joukkue on hankkinut jenkkiveskarin, ne ei vielä julkistanut sitä siirtoa. Et nyt on semmoinen tilanne, että jos sä pelaat hyvin, niin tämä joukkue pitää sut. Jos sä pelaat huonosti, niin se on takko adieu. sitten ennen peliä vielä, niin sitten GM tuli sanoa, että hei, nyt on muuten tärkeä peli sulle. Se ei sanonut sitä itse, se fysio oli sanonut oikeasti. Mulle. Niin sitten mä tiesin, että no niin, että nyt on niinku, ei ole mitään pallia kutittelua, että niin. Nyt on niinku, sitten on tosi kyseessä. Ja pelasin helkkari hyvä peli ja oli niinku tunsio, että kyllä tää, mä olin hyvässä kunnossa ja ainahan siinä vähän semmoista, että mitä touchi lähtee niin, ja näin kyllä. Edespäin, mutta mä täysin sama tie, että jos sä oot niinku ammattilaisena haluat pelata, niin ei ole mitään semmoista selittelyä, että no hei, että mä otan muutama peli easy tai mitään tämmöistä, vaan sitten kun sä oot siellä, niin sit se mindsetti pitää laittaa siihen, että sit kans homma toimii. Ja sitten lopputuloksi on se, että Toni Rajala säilä. Eikä. äijä. No, tuossa kerrotaan paljon sun niinku henkisestä kapasiteetista ja piinkovasta itse luottamuksesta, että homma hoituu. Ihan sama mikä. Mutta tosiaan sulla on ranne leikattu polvet ja näin. Niin mikä on sun uran tähän asti niinku pahin omasta mielestä loukkaantuminen?
ehkä niinku ikävin leikkaus oli silti toi nenäleikkaus. Oi, joo. Et siinä tota, kun ei viikkoa oikein saanut unta, että oli niinku happi ei kulkenut, joo. Niin sitten tota, viikkoa kun ei nukkunut siinä. Et aina kun nukahti, niin sitten tuntui, että tavallaan heräs niinku säpsähti siihen, että on niinku hukkumassa tai että ei ole niinku henkeä. Niin se oli, mutta eihän se niinku, lätkäkannaltahan se ei ollut mikään kovin paha. Niin. Et tota, ehkä toi pisin kuntoutus oli ennen viime kautta, kun toi vasen polvi laitettiin kuntoon. Ja nythän se on, ei ole reistaillut yhtään. Että, no tosi hyvä. Et se oli, tota, miten nenä murtu? Mulki on kerran murtunut nenä. Mä olin silleen, kerrankin pääsi YV:lle maali eteen ja sitten Daniel Wieding lämmäs, oma pelaaja lämmäs suoraan klyyvariin ja siitä lähti leikkaukseen. On ihan kova laukaus. Kyllä. Kyllä. Tota, mähän taklasin itse vastustajan pelaajaa ja sitten olisiko mun oma pleksi osunut sitten tuohon nenään. Ainakin nämä muistelen, että se taisi olla oma pleksi. Ja sitten totta kai myös vastustaja sai jäähyn siitä, koska niin kuin kumarru alaspäin ja pitelle naamaa, niin sitten niin kuin dumarihan vaan automaattisesti luulee, että se on tehnyt jotain ja se lähti boksiin. Ja ai saakeli. Mitä sitten, kun säkin oot varmaan monen moista, kun eri paikassa pelaat, niin lääkäreitä nähnyt, niin mikä ero on hyvän lääkärillä sit ei niin hyvällä, eli huonolla lääkärillä? Itse kun mä olin Ruotsissa, niin siellä tuntui, että mä en saanut mun lonkkaan niin kauhean hyvää hoitoa, että mä joudun sitten omalle lekurille tänne Suomeen. Petri Heleniuksen isosti terveisiin jälleen kerran huikea jätkä, niin tota, soittelee ja tälleen. Mä en oikein siellä kokenut, että siellä oli hyvä lääkäri mulla. Miten sun kokemukset? Kyllä mä joudun nostamaan sitä Petri Heleniuksen ja sitten Jammu Öynapin, että jos sattuu kuulee, niin ei muuta kuin ihan hattua päästä. Iso kiitos, että on siis ihan mielettömiä ammattilaisia. Musta tuntuu, että ne myös asettaa aina pelaajia etusijalle. Että ihan ja miettii sua myös ihmisenä, ei vaan niinku tuotteena. Et siis ihan ylivoimaisesti parhaat lääkärit, mitä on itse tavannut, on Suomessa. Et on se sitten seurajoukkueessa tai maajoukkueessa. Ruotsissa on aika vaihtelevaa. Et esimerkiksi nyt tämä Växjön lääkäri oli, joka siis leikattiin tämä polvi tuolla Ruotsissa. Joo, okay. Oli just, puhui ihan samaa kieltä kuin Jammu ja Petri esimerkiksi. Mutta sitten on ollut kyllä myös on ollut tota, ihan kaikenlaisia tapauksia. Että tota, just tämä Venäjällä esimerkiksi, niin tämä uusseelantilainen fysiohan on esimerkiksi pelastanut meidän yhden pelaajan hengen siellä. Että oho, tota, mikä keissi siellä tapahtui siis? Siellä oli. Me oltiin tuolla Hämeenlinnassa turnauksessa niin kuin kesällä ennen kauden alkuun pre-seasoniin ja meidän veskarilla oli ollut selkäleikkaus. Ja tota, sit se oli aika huonovointinen, se niin kuin oli kuumetta ja tiedät, se pyörrytti ja kaikkea. Joo. Tämä venäläinen leikuri oli vaan, että hei, ei ihan vaan tuommoinen laiska, että tota, puranaan assuun ja huomenna reeneihin ja älä, niin kuin, älä valita. Niin. Ja sitten tota, sit tämä uusseelantilainen fysio, niin se tajusi, että hei, että nyt on niin kuin, ei ole ihan kaikki kunnossa, että ei tämä kuitenkaan niin, kuin niin paljon feikkaa tämä äijä, että nyt kaikki ei ole kunnossa. Soitti ambulanssi paikalle ja sitten paljastui, että sillä niin kuin vuosi selkäydinnesteet sieltä, wow. Että siellä oli jotenkin se siitä niin kuin jäänyt joku auki tai jotain tämmöistä. No, ja mehän lennettiin vielä seuraavan päivänä takaisin Suomesta tuonne Venäjälle, että jos nyt olisi niin kuin ollut silleen, että oltaisiin vaikka saman tien hypätty lentokoneeseen, niin ilmeisesti siellä olisi ollut ihan aidosti niin kuin olema vaara. Ei hitto, yi saakeli. Että hurja meininki kyllä. Mut loppu hyvin kaikki hyvin. No kyllä. Joo, tuossa on vähän kirjoa sit siitä, kun puhutaan niinku suomalaisen terveydenhuollon ammattilaisista verrattuna sitten ehkä Siberian kyllä. Lääkäreihin. Ja sielläkin oli siis useampia lääkäreitä joukkueella, että joo. Just tämä kyseinen lääkäri teki aikamoisen virhearvion, mutta oli sielläkin sitten ihan niinku asiallisia tyyppejä. Joo. Mites tota kieli? Kylpy siellä Venäjällä niin lääkäreiden kanssa, kun tuntuu itselläkin, että niinku kun lääkärin kanssa puhuu vaikka jossain muussa maassa, vaikka ihan englanniksikin, niin on silleen vähän, että vitsi, mä en ihan ole varma tuosta lääkekielestä. Niin kuin, mutta puhuuko ne hyvää englantia? Ei puhunut hyvää englantia. Oli vaan peukku ylös tai alas. Mutta joo, sitten tota, onneksi ei sitten ihan hirveästi itse joutunut niittekään asioimaan, että silloin kun meni se polvi siellä Venäjällä, niin sitten Petri, olisiko se nyt ollut Petri, sit, joka sen hoiti sitten täällä näin ja sitten ei tarvinnut ihan hirveästi niittekään asioida sen asian suhteen. Tosi hyvä. Hoho. Hei, tähän väliin pitää heittää yksi kyssäri, että tota, millainen fokus on nyt? Fokus? Niin. Onko tämä niin kuin, haetaanko tässä jotain tota, kompakysymystä autoon liittyen vai? No tämmöinen story on tullut tota, kantautunut tuolta taustatyöt tehdessä, että sulta on kysytty, kun sä oot tullut koppiin, niin että mitä äijä, että millainen fokus sulla on tällä hetkellä? Ah, joo, sehän oli porukoitten ensimmäinen auto, minkä osti niin kuin meille pojille, että meitä on kolme poikaa ja sitten tota, iso broidi sai sen ekana ja mä
mä sain sen toisen ja nyt se on itse asiassa vieläkin pihalla, seisoo siellä vanhempien pihalla. Okay. Tota, hyvin palvellu, vihreä paholainen. Niin tosiaan, sä olit vastannut siihen kysymykseen, että minkälainen fokus. Niin 1,6 litrainen vihreä. Ai että, tästä on hyvä lähteä käymään sun uraa läpi. Hei, et tota, aika käänteen tekevä vuosi on ilmeisesti ollut Jenkeissä 16-vuotiaana vaihtovuosi. Kyllä, pitää paikkansa. Toi, tota, siihen mennessähän, niin, no, lapsinahan mä olin ihan hyvä pelaaja, tai niinku hyvinkin hyvä pelaaja silloin ihan niinku skidinä, ja sitten tuli niinku nämä teinivuodet, ja mulla oli jotain, niinku, tiedätkö, kasvo paljon, ja sitten oli kipeä selkä, ja kipeät polveja ja kaikkea muuta, ja lätkä ei enää ihan niin kiinnostanutkaan, ja tälleen näin, ja iso broidi ja äiti on ollut vaihdossa Jenkeissä ihan niinku vaihto-oppilainen, okay. Ei mitään niinku tälleen niinku lätkä, joo, tai muuta urheilua, niin. Ihan vaan niinku vaihto-oppilainen, ja sitten itsekin päätti, että no, ei tää lätkä nyt varmaan niinku ammattilaiseksi mua vie tällä hetkellä, niin päätin lähteä vaihto-oppilaaksi, ja sitten se itse asiassa paljastuikin, että mä päädyin Vermonttiin. Ei ole mikään semmoinen, tota, ei ole mikään Florida-veronen mesta, että siellä oli niinku keskellä maaseutua asuin, ja siellä oli, lätkä oli todella iso juttu, ja sitten itsekin sytyi siitä, niinku, lätkä meni hyvin siellä. Niin sait niinku, kipinen tavallaan. Kyllä, siihen. Oltiin siinä osavaltiofinaaleissa, valitettavasti hävittiin se high schoolikaan, ja sitten kun kausi oli ohi, niin alkoi käymään salilla ja muutenkin tälleen reenaa, siellä ei ihan hirveästi muut tekemistä ollut, niin sitten tota, tuli takaisin Suomeen ja päätin, että homma toimii taas. Niinpä. Niin, lähdin, tota, laitoin viestiä IFK-valmentajalle ja tryoutin kautta joukkueeseen. Ja kyllä. Millaista se tota, ulkomaalaisen lähdit kuitenkin 16-vuotiaana niin pois niin sanotusti äidin mamman pöydästä, niin tota, tuliko niinku ikävä kotiin tietenkin tonni ikäisenä vai miksi sä sit jäänyt sinne, niin kuin mennyt collegeen ja tolleen? Sä haluaisit tulla sitten niin takaisin Suomeen. Joo, mähän itse asiassa taisin lähteä niin kuin lukion ekan jälkeen. Joo. Vaikka se siis jopa ennen lukio. Mä lähdin vähän nuorempana ja totta kai syynähän oli se, että mä halusin Suomessa ajokortin ja sitten kun voi alkaa käymään baareissa. Niin. Niin kuin 18, kun on Suomessa, niin sitten mä lähdin niin kuin tavallaan vuotta aiemmin, kun monesti lähdetään. Ja tota, Olihan se aika monen kokemus ihan erilaiseen maailmaan, tietysti eri kieli, kaikki muu. Asuit se perheessä siellä? Mä asuin perheessä, joo. Itse asiassa kahdessa perheessä mä vaihdoin kesken vuotta perhettä. Ja ei ollut hyvä aika vai? Oli ihan hyvä, mutta siinä sitten tota, no, oli vielä parempi. Joo. Mullakin kävi sama, mä vaihoin kans. Ja mä muistan ikuisesti sen, kun mä menin siihen mun ekaan perheeseen ja sitten ne kokkas mulle dinneriä siinä ja syötiin siinä oikein hienosti ja heitteli, niin kuin, ei ollut englanninkielellä ehkä niin hallussa, mutta heitteli jotain perus näitä punchlineja, tiedätkö, very good, yes, very nice, awesome. No sitten kun olin menossa omaan huoneeseen niin kuin nukkumaan ja kiitin sitten niin kuin kohteliaasti, että kiitos ruoasta ja kiva, että mä saan olla täällä, INE, ja yritin sitten sanoa, että teillä on tosi kodikas koti, että kiva olla täällä, ja sitten sanoin, että you have a very homeless home. Ettei mennyt ihan lapaa, sitten mä menin mun huoneen, se oli silleen, mä just niin kuin sanoin, että tämä koti vähän silleen kodittomi, että tämä ei niin kuin mennyt ihan nappiin, mutta siitä selvittiin, ja sitten oli, mä vaihoin perhe tosiaan, ja sitten pääsin eri perheeseen, missä oli sitten jagutsit ja kaikki. No niin. Ei, mulla oli vähän se ongelma, että oli semmoinen vähän tiukemmat säännöt ehkä. Joo. Sille, on munkin lapsuuden korissa ollut ihan semitiukat säännöt, mutta siellä oli niinku vietänyt ihan seuraavalle tasolle, että siinä oli esimerkiksi silleen, että minä ja se mun samanikäinen poika, me käytiin samaa koulua, ja homman nimi oli se, että hän sai ajaa itse autolla kouluun, mun piti ottaa koulubussi, joka vei yli tunnin, ja syy oli se, että sen äidin mielestä on liian vaarallista, jos me istutaan samassa autossa ja jutellaan. Oikein. Niin, tota, mä lähdin siinä niinku 6.30 koulua päin, ja se veteli hirsiä siinä, ja lähtee omalla autolla sitten puolta tuntia 45 minuuttia myöhemmin, koska siis se piti niinku vaihtaa koulubussi, niin. Ja se nyt muutenkin luonnollisesti aika paljon hitaampi, niin tommosia niinku pieniä juttuja, että sitten kaikki semmoset, jos halusi jotain frendiä mennä moikkaa, niin se oli tietyt kellonajat ja miten ne haetaan ja kaikkea tämmöstä, niin sitten ei ehkä ihan semmoiselle 16 kesäiselle nuorille kollille, niin tota ei sitten sopinut. No ei. Tai ei se nyt ollut ainoa syy. Kyllä. Liian vaativa en ollut silloin, mutta ehkä niinku kokonaisuus oli semmoinen, että todettiin, että on parempi laittaa lusikat jakoon niin sanotusti. Lusikat jäi heille. Lusikat jäi heille, et ottanut sit niitä kotiin mukaan. Mutta miten toi, niinku, sä et sit halunnut enää jäädä, oliko siihen tietty syy sitten, että sä et halunnut lähteä niinku jäällä sille reissulle sen pidemmäksi ajaksi? Niin, se olisi sitten ehkä vaatinut sen, että olisi käynyt siellä tai niinku löytänyt
tavallaan niin kuin jonkun ihan vakituisen perheen sieltä, mistä sitten olisi asunut ja hoitanut se high schoolin loppuun siellä. Ja sitten mä jotenkin koin, että se vuosi oli ihan tarpeeksi siihen kohtaan. Että mulla oli itse asiassa ajatus, että niin kuin hoitaisi tämän lukion loppuun ja sitten lähtisi ehkä collegeen sinne. Mutta sitten, no, sitten tuli nämä IFK-liiga-hommat ja siinä vaiheessa sai sitten nämä voikkaa tuolla collegeissa pelata. Kyllä. Mä muistan sitten, kun paluu IFK ja me operattiin samaan aikaan junnuissa, niin sulla oli sitten lempinimi Lädis Lädä. Mistä, mä muistan kyllä itse, miten se meni, mutta muistat sä, että miten se syntyi sitten? Mun mielestä se on tullut silloin, kun me asuttiin siis lapsena, mä olin noin 4-8-vuotiaana asuin Ruotsissa Malmössä ja sitten tuli takaisin Suomeen ja meni IFK ja sitten oli niin kuin IFK pikkujunnuihin ja siellä oli Erkki Norman niminen valmentaja. Sitten mä en ole varma, että onko se siitä, että tuli niin kuin Lätäkön yli Ruotsista Suomeen vai että onko se niin kuin tämä Meelaren järvi, että joo, siitä niin kuin Meelare, Lätäkö. Mutta siitä lähti se ja se on vieläkin se kulkee mukana. Kyllä. Tulit niin sanotusti ison lätäkän takaa. Kyllä. Huikee, sulla on monta lempinimi niin kuin aina hienoilla miehillä on, ja sit sulla on myöskin Urmu on sun lempinimi, niin pystyt sä avaamaan minkä verran, että mistä se tulee. Oho, se onkin semmonen tarina, että oltiin tuolla olisiko se ollut Paloheinässä vai, ei kun Malmi jäähallilla, kesäreenit, kesäjää, ja sitten Max Wern, maailman kovin kikkelipoliisi. Terkkui vaan sinne pelaajayhdistyksen hallitukseen. Mä tulin suihkuun ja sit se kysyi, että miksi sulla oli äsken, kun kehtaanko näitä kertoa julkisuuteen? No sanotaan vaan näin, että se lempinimi kulki, tai Urmu on lyhenne urheilumunasta, jätetään kyllä se vaan siihen. Mutta nämä on näitä, kun nuoret kundit keksii kaikenlaisia juttuja. Niin. Mutta se on hyvä, että saatiin nuo lempinimet kanssa käytyä. Ja me tosiaan samaan aikaan pelattiin IFK A-junnuissa kolleissa silloin. Ja yksi muistuu semmoinenkin mieleen, kun sä tulit vähän punottaen sitten kerran koppi, että pystyisitkö vähän avaamaan, että mistä se punotus johtuu. Mä arvasin, että tää tulee tähän osaan. No hyvä käydä heti alus läpi, tietysti. Joo, se oli A-junnoissa. Mä olin ekaa kautta siellä häkkipäänä. Ja semmoinen Amir Palmeen kysyi multa ennen pronssipeliä. Meillä oli päiväinen pronssipeli oli oma toiminen alkulämpö. Soppa Sormonen muistaakseni oli coachi sanonut, että saatte ottaa ihan oma toimisen alkulämmö. Ja sitten Amir tuli kysyä, että hei, että lähdetkö tuonne solariumiin? En pronssipeli. Pronssikunnossa. Pronssikunnossa totta vielä siihen päälle. Äijät käy hakemaan solariumissa pronssikunnossa. Pronssi me otettiin lopuksi kuitenkin, mutta jatkamaan tämän. Ja mä en ollut ikinä käynyt solariumissa. Ja mentiin sitten sinne, se oli itse asiassa, piti vaan mennä Mansku yli siinä. Mä en nyt muista, oliko se nyt niinku, siinä, olisiko se just itse asiassa Manskulla ollut semmonen niinku itsepalvelu solariumi. Ja Amir oli monesti käynyt luonnollisestikin, ja ties miten homma toimi. Egyptiläisiä juuria, kyllä, että sillä on vähän pigmenttiä. Just näin. Ja se sanoi, että no niin, että laitat vaan sinne pari euroa sisälle ja parikymmentä minsaa. Ja nähdään sitten tässä näin hetki päästä. Ja itsehän sitten totta kai laitoin rahat sisään, tein työtä käskettyä. Ja sitten sehän ei ollut mikään helppo paikka mullekaan, se kollien koppi, että mä istuisin keskipenkillä häkkipäänä sua vastapäätä. Ja niin kuin pieni pelko oli äijää kohtaa silloin alussa, tai pelko, mutta semmoinen, niin kuin, että aika iso hahmo olit siinä kopissa. Ja sitten mä tajusin, että nyt on niin kuin, tiedätkö, että hiki valuu itselläni ja tiedätkö, semmoinen, mä kävin itse kattoon peilistä, että ei saakeli sentään, nyt on niin kuin, nyt ei näytä hyvältä, että mä yritin vetää nopeasti kamat päälle ja kypärän päähän mahdollisimman nopeasti. Mä ajattelin, että jotenkin, että ehkä se häkki peittää ja se äijä ei näkisi sitä ja luonnollisestikin, niin se ei jäänyt sulta huomaamatta, että Lädis, mitä helvettiä sä oot? Ai, tulee vatsakin, kun toi on yksi parhaimpia storeja, mitä mun hokikoralta jäänyt vaan mieleen silleen, että
tosiaan sulla oli himmeen soija ja punotus päällä. Mä olin silleen, että mitä on tapahtunut? Niin kuin. Sitten äijä on aina ollut rehellinen mies ja sä olit suoraan, että no ei mitään, että käytiin Pelmeenin katto solariumissa. Näin jälkiviisänä olisi pitänyt keksiä jotain, että niin kuin veri hullu puntin tai jotain niin. Tämmöistä, että on vaan niin kuin jälkihiki päältä niin. Jotain tämmöistä. Kerroin totuuden. No kyllä, just näin arvostan sitä piirrettä sussa. Aina kun äijältä kysyy jotain, niin sieltä tulee faktat pöytään ja huhhuh, silleen. Onko tuottaja Koivisto käynyt koskaan ennen pelejä tai treenejä, niin solariumissa ottaa lämmö? Ei ole tullut kyllä solariumissa käytyä ennen peliä, että kyllä se on otettu ihan juoksemaan se lämpö. Mutta me otettiin hei pronssia siinä kautena, että se toimi. Just näin. Ai että. Sitten liiga-aikoihin, sähän otit niinku roolis, vähän niin kuin seiskapakista lähit liikkeelle. Ja sitten sitä kautta niinku kovuudella ja sun tappeluitakin tuli tavallaan silloin. Niin mitä, milloin sä niinku tavallaan myöskin, jos peilataan vähän taaksepäin niitä A-junnu-aikoja, niin missä vaiheessa niinku tajusit, että okei, tästä voi oikeasti tulla mun ammatti? Kyllä se varmaan sitten, kun ekaa kertaa tuohon alle 18-vuotiaiden maajoukkueeseen pääsi. Ne pelit meni hyvin, taisi olla viimeinen pakki, joka tippui siitä MM-kisajoukkueesta. Niin sitten niinku tajusit, että on jotain potentiaalia ainakin tehdä tästä ammattia. Mm. Mutta onhan se itse asiassa on yllättävän pitkä tie sitten vielä niinku alle 18 vuoden maajoukkueesta olla ihan aidosti ammattilainen, että se on pitkä tie. Että kyllähän siinä niinku itsellekin, ja no aika harva pakki nyt suoraan IFK niinku liigajoukkueeseen kävelee ottaa iso rooli, jos se nyt on joku ihan Miro Heiskanen, niin kyllähän se ja varsinkin siihen aikaan musta tuntuu, että liiga oli ehkä vielä astetta kovempi kuin mitä se on näinä päivinä, niin kyllä sai niinku raataa ja tehdä hommia sen paikan eteen, että sai edes olla mukana siinä, puhumattakaan, että saisi ottaa isoa roolia siinä pakistossa. Että oli siellä tosi kovia nimiä aina. No oli, ja sitten just tuntuu, että nykyään se on näin, että kun olet 18-vuotiaiden MM-kisaringissä, niin se on liigapelejä tulee vyölle tuosta noin vaan. Joo, ei siinä mun mielestä ei ollut hirveän monta. Olisiko ollut joku Lusenius taisi olla silloin 18-vuotiaisissa, niin kuin häkkipäänä liigan mukana ja en nyt hirveän montaa muuta muista, että olisi ollut niin kuin ainakaan kovin säännöllisesti, puhumattakaan, että olisi tehnyt isoja tehoja. Ehkä se oli asteen kovempi liiga silloin ja sitten toinen, että meidän ikäluokka oli aika paska. Eihän niin kuin 8-9 ikäluokka ei ollut mikään maailman lupaavi, että ei ollut kovin monta NR-varausta, puhumattakaan mistään kärkivarauksista. Mutta sä olit sitten kuitenkin 20 kisoissa. 20 kisoissa oli jo mukana ja siihen sai niinku taisteltua sinne tien ja hieno kokemus, joukkueenahan se ei mennyt ihan mitenkään älyttömän hyvin. Missä ne oli ne kisat silloin? Ottavassa. Okei, niin että teillä oli vielä Canada. Kyllä, ihan aito. Pelasitteko Kanadaa vastaan siellä? Treenipeli pelattiin. Olisiko häkki se ollut? Täynnä? Kyllä, totta kai se oli joku pienempi paikkakunta, en muista mikä. Joo. Olisiko se ehkä ollut Barry-niminen paikka. Okay. Ainakin siellä oli yksi treenipeli, mä en muista, että oliko se just se paikka, missä oli Kanadaa vastaan. Oli kyllä hienoa. Hävittiin valitettavasti, mutta pelattiin varmaan niinku sen reissun ehkä paras peli siinä, että valitettavasti hävittiin se, mutta se oli kiva, että laitettiin ihan aidosti kampoihin sitä porukkaa vastaan. Muistatko, ketä Starboy siellä pelasi Kanadan joukkueessa? Nyt turha heittää nimiä, kun jos mä etäisesti muistelen, että PK Subban olisi ollut ehkä siellä mukana. Ainakin mä muistelen tämmöstä, mutta saatan olla väärässäkin. Joo, äijäkin on sillä lailla, että sä käet niinku ihan hirveän paljon niinku lätkää vapaa-ajalla seuraa, että sä niinku teet työssä ja oot kiinnostunut siitä ja itse kehittämistä joukkueen tietenkin menestyksestä, mutta sitten vapaa-ajalla niin ei ehkä ole se niinku kanava päällä ja lätkää tulee tuutista. Ei ehkä ihan hirveästi, että sanotaan, että suht harvoin niinku kiinnostaa esimerkiksi laittaa NRI päälle ja katsoa sitä, että joskus katsoo jotain highlightteja ja jotain tämmöistä, mutta en mä niinku elämäni aikana todella harvoin katsonut kokonaisia NR-matseja ja melko harvoin mitään. Niinku, joskus, se on itse asiassa ihan nättiä käydä, jossa Suomessa, niin esimerkiksi Nordicsel katsoo joku peli ja tälleen näin, mutta en mä niinku, niin säännöllisesti ei nyt tuu seurattua lätkää sitten kuitenkaan. Jep. Toi. Muistatko sun ekaa liigapeli? Missä oli? Tampereella. Tapparaa vastaan. Hirveän montaa minuuttia ei tullut pelattua ihan pari minsaa, mutta muista, että siellä oli ja oli muutama frendi ja vanhemmat paikalla, niin se oli aika kiva kuitenkin, että oli joku katsomme, eikä ollut vaan, että koko peli penkillä, niin sekin oli ihan kiva, että ei ne ainut sinne, mitä se on, pari tuntia sinne niin. Ja sitten olisi ollut vaan seiskapakkina koko peli, että pääsin kuitenkin kentälle.
ikimuistosi, noin on aina kyllä itsekin muistaa tota ekan matchin ja varmaan tuottaja Koivistokin muistaa. Kyllä mä ekan matchin muistan aina. Kisapuisto. Ai että. 2013. Glamour. YV syöttöpiste. Oho, YVlle ekas pelissä. Jep, aika kova. Kyllä. Ei löydy kyllä meiltä. Ei. Kesti muutaman vuoden ennen kuin niin, pääsi YVlle ekaa kertaa. Kyllä, edes vahingossa. Niin. Onks tota, muistatko sä ekaa liigamaalia? Joo, muista senkin. Se olisi ollut Nordiksel mun mielestä. Ja jos mä oikein muistan, niin Joni Töykkälä. Olisiko ollut eiku Portteeni, ne on vähän sama tyylisiä pelaajia. Kyllä, olisiko Jermu Portteen, häntä ei olekaan mainittu aikaisemmin Jargonissa. Jos mä oikein muistan, niin se oli, siis jotenkin ne on vähän sama tyylisiä, ne oli niinku kolmos neloskentä sentterit, voitti aloituksen ja lämäri yläkulmaa ja hieno fiilis. Ja sitten tota, jos mä vielä oikein tarkasti muistan, niin sitten myöhemmin samassa pelissä kiekon menetys ja maali omi ja seiska paukiksi ja penki päässä loppupeli. Et Kojo Jalonen ei antanut silloin armoa, et vaikka oli myyri duunattu. Ei, sanotaan näin, että Kojo oli aika tiukka valmentaja tämmöiselle nuorelle semipuukätiselle pakille, niin tota, ei ollut mikään semmoinen maailman helpoin koulu aina. Mä muistan, että hän niinku, ja me molemmat käytiin aina maanantaisin, siinä neljän maissa aamulla oli ollut totta kai joukkuetreenit ja sitten oli tämmöinen vapaaehtoinen, joka siis ei missään nimessä ollut meille nuorille äijille vapaaehtoinen, niin Kojo oli siellä itse meitä opettamassa. Itse ainakin koen, että meni silloin niinku eteenpäinkin kiekkoilijana paljon hänen aikana ja niillä opeilla. Mä muistin, teki paljon tota sun luistelua hioitte, että oli jotain erilaisia drillejä, mitä sitten aina teit hänen kanssaan siellä. Että mitä muistoja hänestä? Onhan se hyvä coachi, ei sitten ole kahta sanaa. Mehän pelattiin joukkueena mielettömän hyvin se alaisuudessa tälleen näin. Ehkä sitten itselleni toki, kun ei ollut se maailman lupaavia, oli aika vaikea murtautua, koska Kojo kuitenkin tykkää vähän kokeneemmista pelaajista ja tälleen näin, niin että ehkä sitten olisi voinut olla välillä itselle hyvä olla jossain toisessakin joukkueessa, vaikka liigajoukkueessa lainalla, että olisi päässyt ihan säännöllisesti pelaamaan. Että se oli ehkä, ei mitään niinku, ettei Kojo olisi hyvä coachi, mutta itselle oman kehityksen kannalta olisi ollut ehkä vielä parempi olla jossain semmoisessa joukkueessa, missä olisi säännöllisesti päässyt pelaamaan. Niin, totta, mutta sitten taas kun katsoo nyt, missä mennään, niin joo, ei siis, hyvin on mennyt, niin. mutta et tota, ei se huonosti. Ei missään nimessä, mutta niin kuin tälle, että ehdottomasti ihan mielettömän hyvä coachi. Joo, muistatko sä tota ekan kauden liksaa? Joo, olisiko se ollut jopa silleen, että tota, mä jotenkin etäisesti muistelen, että olisi ollut, niin eikö täällä muutkin pelaajat ole liksujensa paljon? On. Olisiko se ollut 1800 euroa kuussa, jos mä oikein muistan, että kyllä sille jo jotain saa. Kyllä, vai olisiko se jopa ollut silleen, että ihan eka niinku sopimus oli joku semmoinen, että mä olisin tehnyt niinku silloin, aloittanut niinku kauden aajunnus ja keskikauden tehnyt, ja sitten se olisi ollut joku, että 8 000 siitä koko kaudesta. Joo. Tai loppukaudesta. Nybäri niinku ei antanut siimaa. Ei. Ja sitten, että se niinku ensimmäinen aito liigakausi, niin olisi ollut sitten 1 806 kuussa. Joo, samoilla kaikki on aika lailla mennyt. Että en tiedä, onko nykyään nuo junnudiilit sit vielä isompia vai pienempiä. Mutta joo, mutta ei sillä ei vielä hirveästi henkseleitä paukuteltu. No ei, kyllä se oli suoraan, niinku, säkin iso mies, niin, iso mies, niin tota, syö myös melkein se koko raha edestä. Kyllä, puhelinmyynnistä olisi saanut enemmän rahaa. No onneksi sille linjalle ei ole toistaiseksi tarvinnut lähteä, mutta voi olla, että sekin on edes tässä näin. Mitä muistoja sulla sitten niinku siitä mestaruuskaudelta? Silloinhan sä niinku tavallaan olit sille aika lailla vakiokokoonpanos, mutta no niin, kerro eka niistä muistoista. Oli hyvät partit tietenkin. Kyllä, oli tota, joo, hienoin muisto. Musta tuntuu, että silläkin kaudella taisi olla jotain, ei tullut niinku ihan koko kautta pelattua liigan mukana, taisi olla mestiksessä välissä jotain lainoja ja tällainen, mutta musta tuntuu, että sillä kaudella kuitenkin esimerkiksi pelasin playoff-otteluita ja ne meni hyvin. Sitten mä muistan, että finaaleissa mä en tainnut itse asiassa pelata yhtäkään peliä. Et sit siinä mentiin kokeneemmalla kalustolla ja hyvin mentiinkin sitten kahta sanaa, mutta tota, tuntui, että sillä kaudella, että niinku ne playeripelit, mitä pelasi, niin että ihan aidosti ei ollut niinku rasite joukkueelle, vaan että alkoi niinku ole jo ihan hyötyykin siitä, että mä oon kentällä. Niin. Ja onhan se siis ainoa mestaruus, mitä itse on voittanut, että ihan tota, mielettömiä muistoja siitä on. Todellakin. Ja sitten just tuossa, että liigauran alkutaipaleella, niin itsekin pelasin
kovaa ja välillä joutui painimaan sun muuta ja sullakin on kuin sama homma, että tavallaan juna oli hypättävä keinolla millä hyvänsä ja siihen toki hypättiin sitten. Alkoi sulla jossain vaiheessa sitten, niinku, tai itse asiassa mun muistikuva on tämmöinen, että muista tällaista, kun nimeltä mainitsematon valmentaja kysyi sulta vaihtoehtoja, että paljon kello on. Joo, sitä kysyttiin toisinaan multa. Mutta sitten no itse asiassa jossain vaiheessa sitten, kun koki, olisiko se sitten ollut vähän myöhemmin, olisiko se sitten ollut silloin Soppa Sormusen kaudella, niin sitten mä niinku sanoin, että jos mä otan myllyi, niin mä otan ne vaan sit, jos mä itse haluan ottaa myllyi. Että sitten ei niinku, että mä halusin myös, että kyllähän siinä oli välillä vähän semmoista, että niinku, et vihjailtiin, että nyt olisi hyvä tehdä jotain pientä ylimääräistä, en halua heittää mitään coachia bussin alle. Kyllä, ei, mutta se kuuluu sen hengen, tai sen ajan henkeen tavallaan kuuluu. Ja oma mielipide noista myllyistä on, että niinku en hirveästi syty tommosista, että niinku mistään järjestetyistä tämmöisistä, mutta sitten spontaanit, jos välillä kiehuu yli, niin mun mielestä ne, joku saattaa nyt vetää herneen enää tästä kommentista, mutta mun mielestä ne toisinaan, tai siis kuuluu lätkää, jos ihan aidosti spontaanisti kaksi pelaajaa ottaa myllyn, niin se on mun silmissä se on yhä lätkään kuuluva asia. Olen samaa mieltä kyllä. Miten sulla on ura alkuvaiheessa varsinkin paljon enemmän niin kuin myllyä varmaan kuin tänä päivänä. Et oliko siitä vaikea niin kuin siitä roolista niin kuin päästä eroon, koska nykyään sä oot tosi paljon erilainen pelaaja? Kyllähän se on aika paljon on niin kuin kehityksen mukana mennyt, että sitten kun ihan aidosti pystyy tuomaan jotain muutakin pöytää, että kyllä mä oon ihan määrätietoisesti itteni kehittänyt ja mitäs tuolla viimeisen 6-7 vuoteen, niin tasan tarkkaan yksi mylly, että Ruotsissa niin on ollut yksi mylly. Se on ainoa tähän mennessä ja Venäjällä ei yhtään semmoista niinku kunnon myllyä, että siellä on niinku paineja ja muita, mutta ei, siinä tuli aina sitten joku tuomari väli tai jotain tämmöistä, että ei ole niinku, et edelliset on sitten AHL:stä. Joo. Että ei ole niinku, moneen vuoteen ei ole tarvinnut siihen. No ei siinä paljon tarvitse, jos 12 häkkiä heittää, niin voi antaa ne jollekin nuoremmalle äijälle. Ja sitten toki toinen, että Ruotsissa on esimerkiksi aika paljon tiukempi linja tuohon noin, että välillä tulee jopa hanskat kädessä tappelusta, on nähnyt pelikieltoa ja tämmöistä näin, niin ei mulla nyt mitään fiilistä ole myöskään siihen. No ensinnäkin musta tuntuu, että siellä on myös vähän semmoinen, että eipä kukaan ole tullut myöskään haastamaan. Ja sitten turha nyt on lähteä itse väkisin hakemaan myllyjä, pelikieltoja, sakkoja ja tämmöistä. Näin. Se on just näin, niin kuin sanoin, ne kuuluu peli, jos ne on spontaaneja ja ei ole tullut spontaaneja tilanteita vastaan, niin sitten pelataan. Nimenomaan. Ja jos jollekin kuulostaa 12 maalia vähältä, niin se on oikeasti Ruotsin sarjassa aika kova suoritus. Ei moni hyökkääjäkään saa pakkina vielä. Kyllä. Parikymmentä olisi tullut, jos olisi käsi ollut terveenä koko kauden. Totta. No mut hei, nyt on käsi kunnossa, niin ei muuta kuin tätä kautta odotella. Otetaan ettei joku odota liikoja. Ei, mut pitää olla tavoitteet kunnossa, sullahan ne on. Ja sitä, mitä, kun on hyvät tavoitteet, niin tiedät, sit pysyy niinku fokuskin. Kyllä. Tyytyväisyys tappaa taistelua. Tämähän oli jo Kolli ja Kopeissa. Mutta Solarium ei. tosiaan se IFK-mestaruuskauden jälkeen sitten, 2012-2013 oli todella sekava. Alku siinä oli se European Trophy ja siinä tapahtui mitä tapahtui ja niistä voidaan joskus toisten jauhaa. Siellä käytiin konstaapelin jutulla molemmat meistä ja jne. Mutta sitten oli Soppa Sormunen coachina. Sä sait sitten niinku siinä oikeastaan semmoisen mahiksi. Sä sait vähän YV-aikaa ja käytit sen mahdollisuuden niinku ihan saatana hienosti hyväksi. Se oli todellinen läpimurtokausi sulle. Joo, se on ihan edellinen kausi petualaisuudessa oli ollut jo niinku ihan hyvä, mutta siinäkin oli ollut sitten jotain, jos mä oikein muistan, niin treenikaudella oli ollut joku loukkaantuminen ja sitten ei päässyt ihan rytmiä kiinni. Niin, ja sitten siinä oli myös, niinku joukkueenahan meillä meni petun kaudella vielä huomattavasti paremmin, no päättyi vähän ikävästi se kyllä playereissa, mutta siis että niinku runkosarjassa me pelattiin hyvin. Tosi hyvin. Sitten siinä oli niinku tavallaan vähän vaikeampi myös ottaa ihan yhtä isoa roolia. Sitten Sopan kaudella niin niinku itse niinku veti aivan helkkari hyvän kesän. Ja niinku oli kaikki kunnossa, helkkari hyvä kesä tuli siihen. Ja sitten treenikaudella jo niinku treenipeleissä, niin sit Soppa sanoi mulle, että hei, et nyt niinku näkee, että äijä lähtee helkkari hyvin. Et pidetään huoli, että tämä jatkuu. Pidetään huoli, että sä oot niinku viimeistään joulukuussa maajoukkueen mukana ja Se tapahtui. Et se oli myös semmoinen itselle aika semmoinen iso juttu, että kun joku
coachi huomasi sen, että nyt lähtee hyvin ja niinku uskalsi sanoa ääneen. Mä en siitä niinku miettinyt mitään tuommoista, että siinä maajoukkueessa. Niin, se boostasi niin, myös sua, niin tekee sitä hyvää duunia jatkaa sitä. Tai hitto, että se on itse asiassa mahdollista. Niin sitten no siitähän tuli aikamoinen itseluottamusboosti. Ja vielä sitten ton itseluottamuksen lisäksi, mikä sulla on niinku vakio. Nimenomaan. Silloinhan tietää, että MM-kisat on edessä. No kyllä. Mitä muistoja? No, kotikisat. No hei, kotikisat, ihan mieletöntä. Siinä oli niin paljon niinku perhe, ystävät, kaikki pääsi katsoa. Omat pelit sujuu ihan hyvin. Mun mielestä ei ollut niinku, totta kai, olisiko nyt ollut eka matsi Saksaa vastaan, jännitti jonkin verran ja tälleen ei mennyt ihan täydellisesti. Mutta kokonaisuudessaan kisat meni erittäin hyvin. Siinä vaiheessa vielä niinku agentilta tuli harva se päivä viesti, että tämä NR-jengi on tsiigaamassa, tämä NR-jengi tulee katsoa ja nyt on niinku hyvä meininki ja tälleen näin. Boostasko toi sua vai loiko se paineet? Voisi kuvitella, että sua se boostas, jollekin se voi luoda paineita, että siinkin agentin pitää olla aika hereillä, että minkälainen tyyppi on kyseessä, että heittää tuollaista, että tänään on tämä ja tämä tyyppi katsomassa. Toi on ihan totta, silloin se boostas. Nykyään niin ehkä vähän huomattavasti vähemmän on yhteydessä agenttiin, ei enää koe niin tarvetta siihen, niinku, mutta silloin se oli ihan kiva, että joku niinku, et kun ekaa kertaa hän aidosti pelasi niinku MM-kisatasolla ja niinku tämmöisellä tasolla, niin on se ihan kiva, että joku sanoo myös, että itse asiassa se menee myös ihan hyvin. Kyllä, ettei todellakin. Ettei vaan roiku mukana. Niin. Kyllä nuorena tarvii sitä, että joku niinku tukee sulla tolleen. Kyllä, just näin. Miten kuka oli siellä maajoukkueessa coachin silloin? Jukka Jalonen. Joo. Ja oltaisikohan me sitten, me valitettavasti hävittiin pronssipeli sitten. Sitten tuolla, olisiko ollut USAlle, välierissä Sedinin veljekset vähän pyöritteli meitä siellä Globenissa. Niin. Ai että. Niin on, ne oli silloin Suomen ja Ruotsin yhteiskisat, joo, totta. Niin kuin, että välierät ja finaalit oli siellä Globenissa. Mutta varmaan aika jees tunnelma oli silloin Globeniskin silleen, Ruotsi, Suomi. Valitettavasti liiankin hyvä tunnelma. Ai hitto. Sedinin veljekset, aikamoisia legendoja. Kyllä. Ei vitsi. Toi. Mutta sitten sulla on myös tämmönen, itse asiassa mun piti kysyä sitä, että kuka sun niinku mentoreit oli, oliko sulla mentoreit tuossa uran alkutaipaleella? Tiedätkö joukkueesta, kun tuottaja Koivisto on maininnut, hänen mentori jokereissa oli niinku Jere Karalahti. Mulla oli mentori varmaan Kibe Kuhtaa, Hirsovitsi, Peltosen Ville oli vähän niinku sellaisia, ketkä antoi mulle tipsejä. Mä oon itse asiassa välillä sitä vähän miettinyt, että ei ehkä ole ihan yhtä semmoista niinku mentoria. Joo. Että on monia, kestä on niinku vähän ottanut sillä niinku mallia ja katsonut, että on hyviä pelaajia. Jos nyt joku pitäisi valita, niin ehkä Söde ja Mara oli ne varmaan eniten, kenestä niinku yritti jo ineoppia. Toni Söderholm ja Martti Järventiä. Kyllä. Mutta ei ehkä ihan semmoista, että olisi ollut yhtä mentoria tai tämmöistä. Tuo on myös mielenkiintoista. Aina joillain on niitä semmoisia tosi väkeviäkin, ketkä pitää huolta, mutta mulla ei sitten niin isoa sit ollut. Sitten noihin IFK-aikoihin ja tuossa vähän ennen MM-kisoja, sä otit tuon Twitterin myös isosti haltuun. Mitä siellä, niinku, tuntui, että joku, lähes jokainen sun päivitys oli niinku Ilta-Sanomien tai Iltalehden lööpeissä. Joo, siinä voisi sanoa. Sulla sana hallussa. Niinku. Siinä voisi sanoa, että lopetin huipulla. Et siinä vaiheessa, kun olisiko ollut joku amppareiden luetuimpia, Iltalehti ja IS luetuimpia uutisten joukossa oli mun twiitteen, niin siinä vaiheessa niinku, Mä niinku jotenkin koin sen sit niinku vähän ahdistavaksi. Ja näin jälkikäteen se on varmaan ollut ihan fiksu, että sit laittoi sen niinku pois ja jättäytynyt siitä pois. Et tuntuu, että ehkä on itse aika suorasananen, ei ehkä niinku hirveästi jarruttele ja sitten ei ehkä sit olisi pitkässä juoksussa, niin joku saattaisi vetää vähän hernettä nenää. Ja mä en muutenkaan ehkä nykyään varsinkaan tykkää olla ihan niin paljon jossain ton tyyppisessä valokeilassa. Et nuorempaan se oli ihan hauskaa ja tälleen näin, mutta sitten ehkä nykyään niin ei mua ihan hirveästi kiinnosta tommoset niinku sosiaaliset mediat. Et en ole Instagramissa, en ole Twitterissä ja Facebookki mulla on, mutta en muista milloin olisi viimeksi mitään päivittänyt sinne. Että, niin. Että aika Muistatko mikä on sun niin sanotusti isoin Twitter-päivitys? Se oli muutama oli, jotka pääsi sinne ihan luetuimpien joukkoon, että siellä oli yhden kerran, kun matkusti ilman matkalippua Sporassa ja sitten jäi kiinni, niin sitten mä laitan, että sen kerran, kun jättää maksamatta, niin sitten tietysti jää, tulee tietysti tarkastaja. Kyllä, että aina on kuukausikortti ja sen kerran, kun jättää ja sitten
se päätyi johonkin tyyliin, että IFK on paha poika, Valvojen kanssa ongelmissa tai jotain tämmöistä. Joo, just näin. Saatiin sekin ujutettua sinne. Kyllä, sitten Jyväskylän toi pelin jälkeen, niin siellä oli tota semmoista safkaa tarjolla, jota hän tarjosi edes koiralleni kai. sekin päätyi sinne tota. Siellä haastateltiin jo MTV-toimesta niin tota Hippuksen halli, jotain keittiöpäällikköä. Saakeli. Ei hitto, kyllä noin lähtenyt ihan. Mutta siis mä kyllä odottaisin, että jos ei nyt uran aikana, niin uran jälkeen, että tekisit paljon Twitteriin, että siellä olisi niinku, sulla olisi tilaa siellä. Katsotaan. Mä en uskalla luvata mitään. Ai hitto. Mä just yritin taas kaivaa tuota mehukkaita Twitter-päivityksiä, mutta sä oot ilmeisesti poistanut sen käyttäjän. Mä oon poistanut se käyttäjätili. Mä en tiedä, löytyykö niitä. No, toivottavasti ei löydy kaikki ainakaan. Että. Mut tosiaan se kausi oli tota Sopan kanssa. Soppahan sitten lähti kesken kauden siitä ja meille tuli tota Summanen, Raimo Summanen sitten valmentajaksi. Se oli tota kanssa aika hauskaa aikaa ja tavallaan. Ja sit hän myöskin varmaan muistat sen reissu, kun tuosta ruuasta tuli vaan mieleen, että Jyväskylässä oli vähän heikot safkat silloin, mutta Porissa oli vielä heikommat. Ramihan kävi vähän kuumempana sit sille tyypille, ketä tota siellä tarjoili niitä ruokia. Ja sitten kun bussimatkalla tultiin takas, niin muistan vaan, kun hän soi niitä karkkipussia ja istui polvillaan sieltä tota naama meinpäin etupenkillä ja tyllytti jokaisen henkilökohtaisesti läpi siinä. Et se on yksi ikimuistaisista mistä bussireissuista. Joo, mäkin muistaisin. Musta tuntuu, että Rami oli ehkä vähän hangrynä siinä vielä, että ei ollut ruoka maistunut. Se oli, että leffat ja muut laitettiin pauselle ja sitten muutama tunti saatiin kuunnella palautetta ja luonnollisesti tappiopelin jälkeen, että saattoi siinä olla myös totuuden siemen jossain niissä asioissa, mitä se sanoi, mutta ehkä se tuli vähän voimakkaammin ulos sieltä kuin mitä normipäivänä. Kyllä, se tuli erittäin kovaa. Ja muistan kyllä, että oli pisin porireissu ikinä. Oli helpottunut, kun pääsi tuohon Nordiksen pihalle ja himaa. Just näin. Siinä oli helppo kertoa tuota tyttöistä, että joo, että minkälainen päivä duunis. No, puhutaan siitä myöhemmin. Mutta tuon huippukauden ja MM-skabujen jälkeen niin teit varaamattomana diilin Kolumbukseen. Jep, se oli. Aika hullu pyrähdys parissa vuodessa, kun sai sen niinku roolin ja vakiinnutti paikkansa, niin siihen boom, MM-kisat, diili Kolumbukseen. Sanois muuta. Se kausihan meni sen verran hyvin, että siinä olisi ollut kyllä niinku valinnan vapautta, että tuntui, että niinku puolet NR-seuroista oli perässä silloin. Musta tuntui, että niinku Kolumbus oli ihan hyvä valinta siihen kohtaan. Valitettavasti sitten oma peli ei sujunut riittävän hyvin Kolumbuksessa. Itse treenipelit oli vielä ihan ok, mutta jotenkin siellä farmissa, sit kun, olisiko se ollut just, että sielläkin niinku viimeisinä pelaajina sit laitettiin sinne farmiin. Mun mielestä mä taisin olla jopa, olisinko mä ollut jopa viimeisessä treenipelissä vielä kokoonpanossa, jos mä oikein muistan. Mutta sitten farmiin tie vei ja siellä sitten ei oikein niinku, ei hommas kulannut. Et se ei niinku, missään vaiheessa se farmipeli ei oikein tuntunut omalta hommalta ja ei löytänyt niinku sitä touchia tämmöstä. Sitten oli sopimuksessa oli pykälä, että olisiko se nyt ollut joulukuun, en mä muista, joulukuun puolessa välissä suunnilleen, että sai siirtyä ulkomaille tai niinku Eurooppaan tai KHL. Ja jos se on vakituista NHL-paikkaa niin tullut. Ja sitten se käytettiin se optio ja sitten päädyi keskelle Siperiaa Jugra Antti Mansiski ja aikamoinen kokemus ja sekin oli itse asiassa, jos peleistä puhutaan, niin sitten oli niinku hauska, että kun oli AHL:ssä ollut vähän silleen, että hakenut niinku sitä, että ei oikein peli löydy, niin itse asiassa sen kauden ylivoimaisesti parhaat pelit oli heti, kun siirtyi sinne Venäjällä, niin homma toimi niinku äärimmäisen hyvin. Ja sitten runkosarja loppui siellä Venäjällä, ei päästy playereihin, niin sitten itse asiassa agentti soitti, että hei, että Kolumbus ottaisi sut takas, niinku, okay, että nostaa sut ylös sinne Kolumbukseen. Ja sitten Venäjällähän oli silloin just semmoinen, että keksitty ihan loistava idea, että ne joukkueet, jotka ei pääse playereihin, niin ne pelaa Nadezhda Cupia, eli loosereiden cupia. Saakeli. Ja sitten Jugra sanoi, että sä poika on mihinkään lähdössä, että sä vedät nämä niinku loosereiden playoffit tässä näin. Ja Kolumbus hankki jonkun toisen pakin sitten ja siinä vaiheessa, kun me tiputtiin sitten tuolta näistä pudotuspeleistä. Kyllä, niin sitten enää ei ollutkaan tilausta Melartille sinne Kolumbuksen puolelle. Ei saa, kyllä se meni noin. Joo, sitten AHL ja sitten se vähän siinä niinku
vaan odoteltiin, että missä vaiheessa kausi päättyy. Että joo, eli sä lähit sen Jugran jälkeen vielä takas sinne AHL. Joo, että se oli niinku aika teknisesti niinku laina. Että se ei ollut niinku silleen, että sopimus olisi purettu ja mä olisin lähtenyt niinku tehnyt vaan sopimuksen sinne, vaan että mulla oli yhä sopimus voimassa Kolumbuksekaan ja sitten kun kausi siellä päättyi, niin ne sai kutsua mut ylös tai lähettää mut alas. Aivan. Oliko sulla niinku yhden vuoden diili sitten sinne Kolumbukseen? Oli joo, vuoden diili. No sitten AHL laittiin homma pakettiin ja kotiin. Oliko se niinku Jugra sit tarjosi heti diiliä seuraavalle kaudelle vai? Joo, se oli, siis ne Jugra-pelit oli mennyt niin hyvin, että siinä niinku pelasi ihan hyvää kiekkoa. Ja sit saanko keskeyttää vielä sen verran, että oliko noin, muista silloin pelasi Jugra sun kanssa samaan aikaan tällä puolikkaalla stintillä, niin toi Savinaisen Vellu ja oliko sen, niinku, silloin oli ne friendit siellä messissä, niin oli siellä oli jo kokkaamassa edelleen. Hän oli. Siis oli palkannut muutaman ystävänsä, jotka oli ilmeisesti varastotyöntekijöitä tai mitä ikinä, ja lupasi heille saman palkan, jolla he tulevat sitten pitämään kodista huolta ja tekevät ruokaa Vellulle. Just näin, loistavia seuramiehiä. Meillä oli siis yhteisiä venäjän kielen oppitunteja. Yksityisopettaja kävi vetämässä meille koko porukalle niin venäjän kielen tunteja. Kukaan ei varmaan oppinut hirveän hyvin sitä. Mitä siellä tunneilla siis tehtiin? No kyllä mä itse asiassa, siis jotain mä vieläkin, mä osaan aakkuset vieläkin niin ja jotain semmoista pientä, että jos mä oon ollut vaikka maajoukkuekaan Venäjällä, niin kyllä mä osaan niinku listalta lukea jotain niinku menusta ja tilata laskuja, tilata vettä ja tietysti tämmöistä, että jotain on jäänyt muistiin, mutta et siellä ihan niinku lähdettiin aakkosista, koska ihan se, kyllä. Onko se kyrillinen? Joo. Ai vitsi. Et ole itse kuitenkaan sit seuraavalle kaudelle, kun teit on diili Jugraan, niin palkannut kavereet Messi. No, kyllä mä itse asiassa ihan puolivitsillä. Olis mä varmaan ollut jopa ihan tosissaan tekemässä samaa, mutta sitten mulla oli tyttöystävä siinä, niin. Se nyt sanoi, että sillä oli niinku mahdollisuus tulla aika usein käymään. Siellä ei se siellä asunut vakituisesti. Joo. En mä sitä olisi missään nimessä suositellutkaan, että se olisi asunut vakituisesti, mutta se kuitenkin tuli sen verran usein, että mä koin, että ei ole niinku ehkä järkeä sit siihen. Että ei ole mikään ihan lomakohde. Niin. Jugra. Se ei ole. Tai riippuu, että mistä kukin tykkää. Niin, totta. Mutta tosiaan sitten teit sinne diiliin. Se oli ihan selvä homma, että just Jugra, kun sun pelit oli mennyt hyvin ja ne halusi sua paljon. Halusiko muut kuin muut jengit, muistat sä? Mä luulen, että siinä oli kanssa, että ne omisti mun oikein. Just se meni silloin. En mä tiedä, että oliko siinä, niin kun, se oli hyvä diili. Sitten siinä oli vielä semmoinen, että oli AHL-playerit käynnissä siinä vaiheessa ja mä olin hotellilla ja agentti soitti, että hei, mä näin New Yorkissa ton teidän GM, tai näen niinku tänään. Ja sit mä en ollut siinä niinku kokoonpano saaho, eli joukkueessa mä sanoin, että hei, et pidän nyt huoli, että niinku tää diili on sitten voimassa. Et niinku me oltiin alustavasti puhuttu jo, että on niinku ensi kaudeksi diili, ja näillä summilla ja näin edespäin. Mä sanoin, että pidän nyt niinku huoli, että niinku, älä kuse tätä. Niin. Just tässä mä arvostan sun suorapuheisuutta, että agenttiinkin on silleen, että hei, älä kuse tätä. Niin. Mä oon niinku, katsomassa AHL:ssä, niin. Että niinku, mä haluan ennemmin sinne takaisin kuin niinku uudestaan johonkin AHL sitten ensi kaudeksi. Niin sit soittaa mulle myöhemmin, että joo, että homma on kunnossa, että mä olin sulle palkakorotuksen ensi kaudeksi, että enemmän massia kuin mitä oltiin alun perin sovittu. Ja mä mietin, että se GM ei todellakaan ole seurannut, että mitä mä oon tehnyt siellä Jenkeissä sen jälkeen, kun palasi takaisin sieltä Jugrasta. Joo, no sehän kävi sulle. Se kävi, ei, en pistänyt vastaan. Mutta tosiaan sä et palkanut ystäviä sinne ja sit kun tämä kausi lähti käyntiin, niin sulla on ollut tai tapana, että kutsut sit ystävät ja he tulevat sitten ihan missä päin maailmaa vaan pelailet, niin he tulee sit sun luokse vierailulle ja katsoo peliä, että ystävät tulivat Siperiaankin asti, joka on hatunnostainen homma. Pitää paikkansa, se lähti käyntiin ihan siitä eka vuosi siellä, tai siis se eka puolivuotinen siellä Siperiassa, niin siitä asti, niin joka ikisellä kaudella, kun on itse pelannut ulkomailla, niin on ystäviä tullut käymään niin kuin vähintään kerran joskus pari kertaa kaudessa, ja ne on ihan niin kuin kauden kohokohti itsellä, että semmoinen vaihtelee, kuinka moni nyt pääsee reissuun mukaan, että olisiko ollut pienimmillään 3 henkeä suunnilleen, ja suurimmillaan noin 10 henkeä, ja se on aika makeet, että on ollut esimerkiksi Luulaja, ne on joskus ajanut stadista Luulajaan, viettänyt siellä viikonlopua, ei ollut takas, sitten välillä on lennetty Siperiaan, ja missä sitten on ikinä pelannutkin, niin aina ne on tullut paikalle, että ne on ollut ihan kauden kohokohtiin. Kyllä, mä olin just kysynyt, että miltä se tuntuu ja kuinka paljon se antaa energiaa, niin antaahan se nyt, kun itsekin muistaa, kun kaverit kävi tuolla Itävallassa ja Ruotsissa, niin
vitsi oli kyllä pelis ihan tulesta, ainakin yritti parhaansa niinku extra boosti siihen ja tiesi, että illalla on dinneriä iien kanssa ja päästään heittämään hyvää läppää. Kyllä sitä niinku ikävöi ystäviään tietenkin tuolla maailmalla, kun oot töissä. No se on se suuri juttu, että mitä tässä on nyt 8 vuotta ollut ulkomaan kentillä, niin kyllähän siis kun oot Suomessa se, mitä nyt on muutama kuukauden kesällä, niin ei kaikki, siis oikeasti kaikki ei siihen nähdä sen kesän aikana, tai että on jotain eri ohjelmia, tai kyllä, näet ne pari kertaa jossain, tiedät sä. Jep, ja tämän ikäisen jengi alkaa olla perheitä. Ja nimenomaan. Se, niin on tota, se on ehkä se suuri, suuri niinku, mistä joutuu luopuun, on ystävien näkeminen. Kyllä. Kyllähän sitä niinku, ikävä tulee kauden mittaan. Todellakin muista itse, kun viime vuonna oli käymässä kans pari kertaa muutama ystävä, sitten yhtä viikonloppu tuli toi Ville Galle käymään, se oli just eronnut tai jotain, sillä oli hirveä drive ja energia päälle, mä olin silleen, että joo, mun pitää pelaa nämä pelitkin, tiedätkö, tässä nyt ei me voida tässä olla koronat kädessä, niin kuin oluet siis, ei nää, tämä pandemia, vaan tota, olla joka päivä, että eka peli perjantai, kun tuli kattoon, meni piru hyvin, ja sit sunnuntaina oli vielä toinen peli, niin oli vähän hapokas ja alkoi siinä pelissä täytyy myöntää. Et siinä on hirveä siisti, kun niillä on kauhean energiaa ja kaikkea uutta ja itse olet niinku tottunut siihen ja sitten sä vähän lähdet ajelemaan ja näytät niinku turistikierrosta siellä. Et on se myös silleen vähän kuluttavaa, mutta no, kyllä siitä nauttaa. Mutta kyllä se on hauskaa, että välillä just nämä Siberian reissut, niin itse tiedät, että sä avaa ovea, niin ne kaverit nukkuu siinä käytävällä. Et ne on tullut joskus, tiedät, se 6-7 maissa siihen, nukkuu käytävällä, kun ne ei viitti herättää mua, kun ne tietää, että mulla on peli samana päivänä, niin sitten tavat samalla oven avauksella ne tulee sisälle ja mä lähden ulos. Ja ollaan tietysti oltu venäläisissä synttäreissä siellä, niin kuin mentiin kaupungin, no ehkä niin kuin ainoa se aito ravintola, ja sitten niin kuin yksi niistä kavereista vaan bongaa jonkun synttäriseuroa, ja hetken päästä me ollaan laulamassa hyvässä, suomeksi hyvää syntymäpäivää siellä. Ja no valitettavasti joutunut myös niin kuin lähteä sit noista illoista, että niin kuin varsinkin siellä Venäjällä, kun ne tuli käymään, niin oli joka toinen päivä peli, kun niitä on niin nyt peliputkiin, niin sitten tota, sitten niin kuin ne kertoo, että no niin kiitos, että nyt mä lähden, ja sitten ne kertoo seuraavan aamun, että mitä kaikkea muuta on tapahtunut sen aikana. Yleensä nyt parhaista palveluista no, paitsi, mutta onneksi ystävät kertoo aina, että on se kyllä, se on heillähän se on hupea reissu, kun pystyy, että se lomallahan ne on ja itse oot siellä töissä, mutta ei sitä niin kuin pahalla ikinä ota, että se on päinvastoin siisti. Mäkin otin sitten mun ystäville, kun ne tuli toisena vuotena, niin mä otin ihan rehellisesti vaan pojille hotellihuoneen sitten, kun tiesi, että tarvii oikeasti unta. Että just näin. No siellä Venäjällä oli sen verran iso kämppä, että se ei ollut mikään ongelma, mutta näissä niinku Ruotsin reissuissa, niin no itse asiassa tainnut aina asua hotellissa, että ei ole ikinä ollut. Tai itse asiassa Luulajassa oli semmoinen hieno tilanne, että Luulajan joukkue omistaa jonkin verran kämppiä, ne pitää mun mielestä yhtä kämppä aina tyhjänä, joka olisiko se nyt joku 3-4 makuuhuonetta aika lailla keskustassa, niin sinne saa niinku varata sen ja ystävät ja perhe saa tulla sinne kyläille. Ainakin silloin kun mä olin siellä, niin oli tämmöinen tilanne, niin kun kaverit tuli sinne ja mitä sinne nyt mahtui, joku 6-7-8 äijää nukkuu sitten sinne, että joku nukkuu sohvalle ja pari äijää jossain huoneessa ja näin edespäin, niin se on aika kiva kans sitten niinku vähän pienemmälläkin budjetilla pääsee liikkeelle tarvittaessa. Todellakin. Ystävät on kaikki kaikessa, varsinkin kun tuo maailmalla on, niin sitä oppii arvostaa heitä. Mitä tuo Jugras, niin minkälainen on niin kuin venäläinen koppielämä? Tiedätkö? Mä tiedetään aika paljon kaikki sille, minkälaista on niin kuin pukuhuoneelämä ylipäätänsä urheilussa Suomessa, mutta millaista on niin kuin venäläinen jääkiekko pukuhuoneessa? No ensinnäkin siellä kätellään jokainen ihminen joka aamu, mikä on aika poikkeuksellista. Kyllä. Sitten siellä on se, mikä ehkä erona just suomalaisia ja eurooppalaisia on se, että ainakin meillä oli niin kuin tuntui, että on työntekijöitä joka lähtö, että oli yksi äijä, joka avasi oven, niin sinne ulkoilta sisälle yksi äijä avaa oven, sitten meillä on joku 3 tämmöistä niin kuin pyykkirouvaa, pyykkinaista siellä, vähän vanhempia mukavia rouvia, ja niille sai siis viedä myös niin kuin siviilipyykit, ne pyykkäs ne ja silitti, ja tuli sitten ja joku 3 huoltajaa, pari hieroja, muutama lääkäri, fysio siellä. Sitten saunassa on yksi äijä, joka siis vihtoo. Että siellä treenien jälkeen, niin jos pyysi, niin sai siis, että saunaa laitetaan siis pyyhkeet siihen ja joku makaa ja sitten ne äijät vihtoo. Kyllä. Vihtoja. Nimenomaan. Tai oikeastaan se oli niinku yksi niistä hieroista, aina sitten hoiti sitä, että jos oli niinku, jos halusi hierontaa, niin voi mennä, tai sitten voi pyytää, että tulee vihtoa. Toi on ihan himmeä. Mä en ole tiennyt tollaista. Toi on kova. Mäkin olen kuullut itse asiassa, niin kuin, jos sä pyydät vaikka huoltajalta teippirullaa, niin se ei välttämättä anna sitä, kun se ei kuulu se hommi. Kun se kuuluu just sen toisen huoltajan hommiin, se teippirulla antaminen. Okei. Okay. Että siellä niinku tämmösiä. Kyllä. Ja sitten yhä asia, mitä mä opin siellä, ja mikä on niinku muutenkin jäänyt aika paljon elämään mukaan, että
että niinku paikallisen kielen oppiminen on aika tärkeetä, että ne arvosti ihan eri tavalla sitä, koska kun mä opin ja mä tajusin sen, niin sitten mä niinku opin sen, että hei, että jos mä haluan hierontaa ja mä kysyn englanniksi, niin ne on aina, että ei, nyt on aika kiirettä. Sitten mä opin, että miten se sanotaan venäjäksi, yhtäkkiä aina aikaa löytyikin. Oi, et, niin. Et tavallaan, että se paikallisen kielen oppiminen, niin se pääset saman tien vähän, eihän mä siis niinku pystynyt aidosti juttelemaan. Niin, mutta sä näytit sen kunnioituksen. Niin. Ja sitten kyllähän niinku ruotsissa asioiden hoitaminen on helpompaa. Musta tuntuu, että vähän helpommin otetaan sut mukaan. Ja mun mielestä se on ihan se on sama asia, että aina jos on joku ulkomaalainen, joka on Suomessa, joka yrittää edes puhua suomea, niin kyllä mä sitä arvostan. Että se on aika kiva, että eihän suomen kieli ole helppo oppia, no venäjän kieli on helppo oppia, mutta se ehkä vähän tuo semmoisen, että okei, että yrittää edes, eihän se tarvitse olla täydellistä. Ei missään nimessä, antaa heti erilaisen vaikutelman siitä koko ihmisestä, että se oikeasti koittaa kyllä, ottaa niin selvää. Sitten huomasi sen, että se niinku auttoi tosi paljon, että itse, ja sen takia varmaan jotain jäänytkin tuosta Venäjästä vähän niinku takaraivoa, että sen verran yritti, ja sama asia ravintoloissa, jos yritit englannilla, niin aina kaikki oli paljon vaikeampaa, että sitten kun koitti edes puhua venäjää, ja vaikka ei aina mennyt ihan täydellisesti, niin sitten oli huomattavasti niinku helpompi asioida heidän kanssaan. Miten noi kuppikunnat venäläisessä pukukopissa, oliko se sillä lailla just, että kun tavallaan sä et puhu kieltä, sä et tiedä jauhaks ne paskaa sun selän takaa vai mitä ne puhuu, mutta oliko siellä niinku vielä selkeämmin kuppikuntia kuin sitten vaikka Suomessa tai Ruotsissa? Kyllähän noi niinku muu tulkkarit oli niinku hyvin tärkeitä itselle, että siinä ei ihan hirveän monen venäläisen kanssa ihan hirveästi tullut asioitua, että sitten se oli niinku enemmän ulkomaalaiset sit keskenään. Toki jos joku näistä ulkkareista puhuu vähän paremmin venäjää, niin kuin jotkut tsekit osas vähän paremmin sit silloin, olisiko ollut Lukas Kaspar esimerkiksi silloin toisella kaudella mukana, niin mun mielestä se puhuu jonkin verran venäjä, niin tuntuu, että kaikkia niin kuin asiat käytiin sen kautta läpi myös meille. Että sitten jos oli vaikka joku team dinneri tai muut tämmöistä, niin sitten sanottiin hänelle, että sano noille muille. Joo. Ja sitten ehkä noista kuppikunnista niin huomasi sen, että aika monesti tosi myös kävi niin, että itse oli jo himassa siinä vaiheessa, kun tuli teksteriä, että hei, on muuten team dinnerit nyt. Mä oon ollut nyt 2 tuntia himassa, että peli oli niin, että olisit voinut kertoa tämän esimerkiksi 8 tuntia aikaisemmin. Että ei tämä niinku ole tullut yhtäkkiä keksitty niin pelin jälkeen. Että ei niin, paljon info kulkenut. Niin, että siitä ehkä huomasi ne kuppikunnat, että toisinaan niin jotkut tämmöiset tapahtumat, niin ne ilmoitettiin, että niinku että ne puhdisti oma tuntoonsa sille, että lähti tekstarin puolelta yöltä, että on muuten team dinneristä. Niin. Että no, sen olisi voinut lähettää ton tekstarin niinku aamulla. Niinpä, ei vitsi. Miten toi, kun moni tuntuu jotenkin entinen pelaaja, on ollut silleen, että vitsi tulee ikävä ja on ikävä sitä pukukoppielämää. Että okei, onhan se ihan siistiä näin, mutta voiko esimerkiksi pelata vaan tämän pukukoppielämän takia, että sä et niinku halua vaan luopua siitä? Ei varmastikaan. Kyllä niin kuin itse ainakin tykkään yhä lätkästä. Mm. Sitten toisaalta taas esimerkiksi kesällä niin vietän ehkä jopa huomattavasti enemmän aikaa muiden kuin, niin kuin lätkätuttujen kanssa. Sitten se ei ole mulle, niin kuin, että mä nautin kyllä olla kopissa, mä nautin lätkästä ihan sikana, mutta se ei ole myöskään semmoinen, että mä pelkästään niin kuin olisi hokiäijien kanssa. Niin, kyllä. Ei varmaan, niin kuin, oma ura ei varmaan ainakaan tule jatkuu sen takia, että on vaan niin nätti olla kopissa, että on, niin kuin, on mulla hauskaa muuallakin kuin vaan kopissa. Sama homma. No Jugra, kausi ohi siitä ja sitten siirrytkin tonne Ruotsiin, jos sä oot viihtynyt vähän pidempäänkin. Luuleo, mikä sai lähteä KHL:stä? Oliko ihan selkeä ratkaisu, että halusit sinne? Mulla oli vähän ehkä semmonen niinku, monillahan on varmasti parempiakin kokemuksia KHL:stä kuin itsellä, mutta se oli aika turbulentti aikaa siellä, että niinku seurassa, mulla oli varmaan, mitäs mä nyt sanoisin, 5 eri päävalmentajaa suunnilleen ja tiedät sä, apuvalmentajia niin monta, ettei edes muista. Ja muista kaikkien nimiä niin, edes varmaan. Et niinku, pelaajia tuli ja meni ja sitten oli just nämä, niinku, mitäs kriisejä siinä nyt olikaan, et en edes muista, mutta että ruplakurssi syöksyi ja öljyhinnat ja tämmöiset palkat oli myöhässä tämmöistä, niin jotenkin ei, niinku, se oli yllättävän niinku, kentän ulkopuolella raskasta aikaa. Niin. Sitten, tuliko mikään niinku ihan silleen absoluuttisena yllätyksenä, että wow, now I am in Russia, että sellainen kokemus? No olihan niitä monta ihan niin, mistä aloitetaan. Muistuiko jotain hyvin mieleen? No ihan ensimmäiset päivät muistuu mieleen. Okay. Muista semmoset, että oli tulin paikalle, olisikohan se nyt ollut sit 23. päivä joulukuuta,
ja sitten ilmoitettiin, että jouluaattona 24. päivä sitten pyörätesti heti alkuun, ja siellä ei joulua vietetä. Niin. Niin sitten sä oot keskellä Siperiaa miinus 50 astetta johonkin parakkiin vetää pyörät. Oliko se niin kylmä oikeasti? Kyllä, siis kylmin millään miinus 50 taisi olla. Että semmoinen normi oli ihan joku miinus 20, se oli ihan normaali lämpötila siellä. Se oli niin lämmin. Niin, syyskuussa tuli lumi ja se ei sieltä poistunut, että, tai sitten niinku keväällä vasta. Eli siellä oli paljon ulkona niinku kävelty turhaa? Joka päivä käveli hallille. Et se oli semmoinen 50, sanotaan, että 10 minsa kävely. Et mulla ei ollut autoa siellä, mulla ei ollut autokuskia siellä. Ihan turha lähettää, tiedätkö, miinus 50 jotain niinku taksia yrittää hankkia, eihän ne autot käynnistä tai löydä paikalle tai kestää muuten vaan pidempään. Et käveli hallille joka päivä. Ja no mut kuitenkin, eka päivä koppii ja sitten päävalmentaja ei puhu englantia, niin sitten kuitenkin mut kutsutaan coachia koppiin, se vähän piirtelee jotain flappitaululle ja muuta, apuvalmentaja puhuu englantia, se kääntää nämä asiat, ja sitten tullaan kopista ulos, ja sitten se apuvalmentaja sanoo, että hei, älä välitä mitä toi ei sanoo, että me vaan venätään, että saa fudut. Ai, no siinä on hyvä lähteä niinku rakentamaan menestynyt. Kyllä, ja luonnollisestikin, niin seuraava peli, kotipeli, tappio ja coachi saa fudut. Oikeesti? Mutta homma ei pääty tähän. Pari päivää myöhemmin GM tulee koppiin ja sanoo, että itse asiassa me ei annettu sille fuduja, vaan että me vaan vaihdetaan niin, että kakkoscoachi on nyt ykköscoachi on kakkoscoachi, mutta sillä ei ole enää niinku sananvaltaa, että se nyt on niinku lähinnä kiekkoja kerääjä täällä näin. Okei, welcome to the KHL. Oi. Olisit sä vaan keräili kiekkoisia se entinen ykköscoachi. Mutta hei, se oli sanansa mittainen kaveri se kakkoscoachi siinä vaiheessa, kun se sulle ilmoitti. No, mitä tossa voi olla silleen, että... Pelaa vaan omaa peliä. Joo, oma peli. Varmaan tuhansia tarinoita sieltäkin löytyy sieltä Jukranmaalta. Miten tuollaiset niinku lentämiset ja noin, oliko ne ihan fine? Suuri osa niistä oli ihan niinku... Mutta siellä alkoi vähän mulle tulee semmoista niinku pientä lentopelkoa joissain tilanteissa. Sitten oli esimerkiksi semmoinen, että me oltiin siellä Habarovskissa vai Vladivostokissa jommas kummassa siellä ihan niinku idässä. Ja oltiin lentämässä takaisin himaan ja se on semmoinen joku 5-6 tunnin lento. Ja ollaan siinä aika pitkään siinä kiitotiellä. Ja sitten jossain vaiheessa niinku kaikki valot sammuu, laitetaan pois. Pari minsaa käynnistää uudestaan. Sitten joku lentoemäntä menee ohi. Sitten mä kysyn, että hei, et anteeksi, mikä on? Niin sanoin, että joo, että tossa, kato, meillä palaa yksi varoitusvalo, niin meillä on tapana, että me laitetaan niinku käynnistää moottorit uudestaan, jos ei palaa enää, niin lähdetään lentoon, jos palaa, niin sitten lähdetään tuonne huoltoon, että sitten ei lennetä tänään, ja no niin, että mikäs tässä, että vaan 6 tuntia lentoa, että toivotaan, että ei sitten kesken lennon tule mitään. Okei, ihan perus. Itsehän tolleen koittaa tilttaa joku iPhonein tai pleikkari silleen samalla tavalla. Mut. Kyllä. Oho, no huuhu. Mut lento meni hyvin, kaikki joo, meni hyvin. Joo, kaikki hyvin. No vitsi, mitä tarinoit. Oho. Miten jäikö jostain coachista tiettyä, että okei, tää coach-tarina oli ihan himmeä, että apukoutsi sanoi, että ykköscoach saa kohta kenkään näin tapahtunut, niin onko jotain semmoista spesiaalia jäänyt niistä jostain neuvoista tai tällaisista mieleen? No yksi toinenkin, miten toinen coachi sai fudut, niin oli taas lento Magnitogorskista. Mihinkään se oli, joskus silloin Jekaterinburgia oltiin. Hävitty siellä Magnissa peli ja sitten itse vähän niin kuin koitti nukkua siinä lentokoneessa jotain. Sitten mä kuulin vaan hirveän meteli sieltä koneen takaa. Sitten mä katsoin, että mitä siellä tapahtuu. Niin siellä on siis GM yrittää mennä vessaan pakoon ja päävalmentaja yrittää hyökkässä kimppu ottaa myllyyn. Puoli jengiä roikkuu sen niskassa, että nyt niinku ja easy. Ja siis nyt puhuttiin semmoisesta äijästä, kello mustavia karatessa, että ei ole mikään niinku, ei ollut mikään hei kovempi äijä kuin puolet joukkueesta, niin se yrittää niinku jahtaa sitä GM, että nyt mä vedän sua. Ja sit mä katsoin, että jaha, no niin, kauankohan toi ei enää coachina ja luonnollisestikin, niin luottamuspulan takia fudut sitten. Oho. Ai saakeli, toi on kyllä aikamoista tarinaa. Kyllä. Ei huhu.
No sieltä ymmärrän nyt, miksi tarvitset lähteä Luuleon sitten, että et tahtonut enää jatkaa siellä. Oliko siinä just senkin takia, että niillä oli sun oikeudet Jugralle, että se olisi pitänyt tavallaan, oliko se niiden oikeuden kannalta kanssa vai haluaisitko vaan suoraan, että nyt Venäjä on hetkeksi nähty, että mä lähden Ruotsiin? Joo, ja musta tuntuu, että ei ollut esimerkiksi niin paljon kysyntää siellä niin muista joukkueista, että olisi mitään tradea saanut aikaisemmin. Joo. Tällainen, että mehän niin kuin joukkueena ja itsekään ei ollut mikään, niin kuin, että me haltiin ei lähelläkään playereita. Joo. Esimerkiksi, niin sit tuntui, että oli ehkä niinku parempi lähteä ihan toiseen maahan ja toiseen uusi alku vähän niin kuin. Miksi just Luuleo? Ne oli ilmeisesti seurannut jo mua IFK-ajoilta ja ekaa kertaa jo silloin niinku tarjonnut diiliä silloin, kun mä pelasin IFK:ssa. Niin sitten tavallaan, että siellä oli se sama GM yhä ja sitten se oli silleen, että nyt olisi niinku chanssi napata tai että silloin ei onnistunut, mutta sitten tuli luonnollisestikin aika paljon parempi fiilis siitä, että joku niin kuin on seurannut sua pidemmän aikaa ja tavallaan tietää sun vahvuudet, tietää millainen pelaaja oot, ettei ostettu ihan sikaa säkissä, niin sitten tietysti pääsee semmoiseen paikkaan, missä todennäköisesti pystyy itse kehittymään, pystyy pelaamaan omaa peliä ja näin edespäin. No siellä pari vuotta vietit. Ekana vuonna oli joukkuekaverina Lennu Petrelli ja Toni Rajalaa. Jep. Oliko teillä Suomi-maabi siellä? Kyllä. Paljon yhdessä? Joo, varsinkin Lennu, missä mä pelattiin Lennukaan jo JFK:ssa, ja oli niinku ihan hyvä pata jo siellä, mutta siellä varsinkin sit Luulajassa niin vieti tosi paljon aikaa se perheekaan ja tuli ihan tosi hyviä ystäviä, terveisiä vaan isosti Lennulle. Terkkui Lennulle. Ihan mielettömän hieno mies ja oli niinku iso apu itselle, että se oli pelannut jo vuoden siellä ja vähän osasi niinku jeesata ja kertoa ja tällainen, että millainen sarja, millainen kaupunki, millainen paikka on kyseessä. Ja sitten oltiin, ja me Railakaan se hetki oltu jo siellä Jugrassa yhdessä, niin senkin sitten tunsi. Niin totta. Pääsi muistelemaan niitä aikoja. Kyllä, tiedät kohtasi taas uudestaan. Ja meillä oli tosi hyvä joukkue silloin, ja välierissä taidettiin tippua silloin aikalla kaudella. Oli tosi kiva kokemus. Tiputteko te Frölundalle silloin? Kyllä. Se oli aika värikäs sarja niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. Joo, siinähän oli jotain, että niinku, meillä oli pari vähän semmoista, tai itse asiassa oli varmaan, niinku, jos ihan rehtejä ei ollut vaan pari, vaan meillä oli siis varmaan raskain, kovin joukkue, isoin joukkue, missä mä oon ikinä pelannut. Meillä oli joku noin 10-190 senttistä äijää. Oho. Et siellä oli niinku, ja nämä lyhyemmätkin äijät oli semmoisia niinku, jotain Granströmiä, Craig Shiraa, tämmöisiä, jotka ihan niinku pystyy laittamaan miestä seinälle niin sanotusti. Ja sittenhän me lähdettiin vähän semmoiseen, niinku, Frölunda oli ehkä vähän parempi sitten joukkueena, niin sitten lähdettiin hakemaan vähän muusta yliotetta. Mä muistan, että esimerkiksi alkulämmössä taisi olla yhdet myllyt. Okei. Olisiko se ollut, vai olisiko se ollut ehkä siinä sitten Färjestad-sarjassa? En ole ihan varma, mutta siinä oli niinku, playereissa meidän juttu oli vähän sitten semmoista, että niinku, yritetään fyysisesti vaan niinku, mennä vastustajan yli. Ja sitten esimerkiksi Skandinaaviumissa niin oli semmoinen, että siellä on vieraskopit, tai sille, että kotijoukkueen koppi on silleen, että ne kävelee vieraskopin ohi, kun mennään alkulämpöön, mutta pelin aikana ne itse asiassa istuu sitten taas niinku toisessa päässä käytävää, että siellä on vähän outo systeemi, niin sitten me odotettiin, että ne menee alkulämpöön ennen meitä, ja me asetuttiin niinku seinusta niinku toiselle puolelle silleen, että niinku ne kävelee semmoisen putken läpi ja jengi... Ei, oliko tämä coachin päätös? Niinku? Ei, tämä ei missään tapassa ole coachin. Ei ole, noin coachit ei Ruotsissa mitään tuommoista. Joo. Mitään tuommoista. Aika himmeä. Et siellä oli pari semmoista, itse en edes ollut millään tavalla niinku päähahmona tässä, että siellä oli pari ruotsalaista, ketkä oli tämmöisiä vähän kovempia varsinkin ollakseen ruotsalaisia, niin. Näitä taffeja jii. Ei vitsi, ruotsalaiset puheen ollen, niin miten eroaa niin sanotusti, jos miettii, okei, enää ehkä näitä saunailtoja niinkään järjestää, eikä ne ole ehkä niin värikkäitä kuin ehkä aikanaan, mutta miten eroaa ruotsalainen saunailta, joukkueen saunailta, suomalaisesta saunailasta? Hyvin vaikea sanoa, koska en ole ikinä ollut ruotsalaisessa saunaillassa. Okay. Et siellä on vähän sääli itse asiassa, että ei ole oikein tommosia, ei oikein järjestetä. Sitten niinku, jos on jotain yhteistä tapahtumaa, niin no, niitä on valitettava harvoin. Nehän on aika kivoja. Ehkä täällä Växjössä esimerkiksi on sillä, että niillä on tapana tulla Suomeen leirille. Ja sitten niinku viimeinen, onko se nyt perjantai vai lauantai, niin sitten lähdetään joukkueekaan yhdessä ulos tai tällainen. Muuten niin tosi harvoin on. Niinku ei ole maajoukkuetauolla oikein ikinä ollut yhtään mitään. Sitten jos joku nyt haluaa lähteä vähän pubiin tai muuta, niin saa lähteä, mutta ei ole ikinä mitään koko joukkueen yhteistä ollut.
meillä oli tuolla Örebrossa, onko mä aikaisemmin värittänyt, että kun kausi loppui, niin sitä, että oli, että no niin, että lähdetään huomenna junalla tuonne Stokikseen ja hotelli on sieltä varattu. Ja sitten mä olin sitten selvä, kävin hakemaan sitten sixpackin junaa ja aloin tiputtelemaan siihen. Sitten oli silleen, no niin, mikä meininki äijät, ja äijät ottaa siihen untapalloa, ja mä ei mitään, varmaan sitten hotellilla alkaa drinkit laulaa, ja äijät sanoi, että nyt lähdetään shoppailemaan yhdessä, ja mä olin sitten, no niin, ei toimi. Joo, siinä on varmaan spa-hoidot varattuna seuraavaksi. Pedikyyrit ja manikyyrit. No sitten pari vuotta Luuleossa, viikalla kaudella 16 pistettä, joka on hyvä määrä edelleen puolustajana. SHL on oikeasti aika vaikea, jos katsoo pistemääriä verrattuna SHL SM-liiga, niin siellä kärkihyökkäjätkin tekee vähemmän pisteitä kuin Suomen liigassa, kyllä, että siellä no ei siis ole helppo tehdä. 16 pistettä ei niin paljolta kuulosta, mutta se oli joukkue eniten nimenomaan pakeista, niin. Sillähän ei monessa joukkueessa Suomessa varsinkaan pääsisi kovinkaan korkealle, mutta siellä niinku pelasi sitten niinku, ekalla kauden mä en pelannut yhtään ylivoimaa, sitten toisen kaudet pääsi ylivoimalle ja homma toimi ihan niinku suhteellisen hyvin. Että. No, jos voittaa joukkueen sisäisen puolesta ja pistepörssin, niin silloin se on ihan hyvä suoritus. Just näin. Mutta miten sitten lähit siitä Färjestadi, oliko se ihan tietoinen, että halusit vaihtaa paikkaa, että pari vuotta tässä Luuleossa ollut vai mikä siellä oli taustalla? Joo, musta tuntui, että se oli vähän niin kuin siinä vaiheessa sitten se meillä oli ollut siis niinku alkukaudesta päävalmentaja vaihtunut kesken kauden niin, että se päävalmentaja tuli GM ja sitten tuli uusi päävalmentaja. Ja sitten se päävalmentajahan ei ollut antanut mulle YV-aikaa, ei luottanut muuhun läheskään niin paljon. Joo. Ja sitten siis tuli GM luonnollisestikaan, sitten ei ehkä tullut sitä sopimustarjousta sieltä, mitä sitten voisi sitten aidosti lähteä rakentamaan eteenpäin. Mutta onneksi oli sitten Färjestad siinä valmiina nappaamaan mut kyytiin. Ja sehän on, niinku, jos ei nyt Ruotsin suurin, niin yksi suurimmista niinku kiekkoseuroista organisaatioista. Se on niinku ihan A-luokan organisaatio, pitkät perinteet menestyksessä. Ja kyllä. Hienot puitteet. Ja hokikaupunki. Ehdottomasti. Elää ja hengittää. No siellä on oikeastaan niinku kaksi juttua, että on ravit niin siinä ja sitten toi jäähalli toisella puolella. Ja ne on niinku ne kaupungin ylpeyden aiheet. Kyllä. Tai siis onhan se nyt totta kai niinku muutenkin hieno kaupunki, mutta ne on niinku tavallaan, että ei ole furisjengiä esimerkiksi. Joo, se on outoa. Jep. Toi ekal heti Färjestad kaudella SHL jäähyykkönen 94 miinsa, niin oliko se niinku, että sheriffi tuli kaupunkiin? Siinä taisi tulla onhan se 94 suht paljon muutenkin, mutta siinä tuli semmonen snadi ylilyönti sitten siihen, olisikohan se ollut suunnilleen 3/4 peli, että taklasi selästä vastustajaa ja siihen päälle sitten mylly toisen vastustajan kanssa, niin 50 minsaa. Niin, oho, niin sit, 50 on ihan meidän miehet. Niin, kyllä. Niin sitten noihan niinku vähän nostaa sitä kokonaissaltoa. Niinku kakkosia ei tullut niin paljon, mutta se on aika pitkä matka kirittävänä muilla kohtaa tommoseen. Pidit niin sanotusti kärkipaikkaa hallussa muutama kierroksen. Just näin. Ai että. Mut muuten viihdyit siellä ja hyvinhän sä pelasit siellä. Joo, se oli niin kova joukkue, että sitten sanotaan, että melkein missä tahansa muussa joukkueessa olisi ollut vielä huomattavasti isompi rooli. Omat pelit mun mielestä meni aika hyvin, mutta ne oli vähän niin kuin laittanut mut siihen AV-pakki, 5-5-pakki niin kuin boksiin. Joo. Ja nehän ei siis missään vaiheessa siitä boksista, ihan sama mitä mä tein, oli kuinka monta muuta pakkia kipeänä loukkaantuneen tai mitä tahansa, niin mähän en siis koko Färjestadin aikana ollut kertaakaan edes reeneissä ylivoimalla. Okay. Mikä oli sinänsä mulle aika iso pettymys, koska niin mä olin edellisen kaudella ollut Luulajan paras pistemies pakeista, mä tuun Färjestadiin ja kahteen vuoteen. En mä väitä, että niinku siellä oli huonoja pakkeja, mutta jos siellä on tiedät, se kolme YV-pakkia poissa ja sitten haetaan joku saakeli junnu pyörittää sitä, niin kyllä siinä vaiheessa niinku vähän kiristeli. No siis eritote siis, en mä väitä, että niinku, antakaa mulle saman tien ykkös YV-pakki rooli, mutta jos sä et anna mahdollisuutta, niin, ja sitten eritoten, kun mä kuitenkin peli kulki keskimäärin melko hyvin siellä, niin. No jep, vaikea sitä on tehdä AV:lta niin kuin ylivoimapisteitä. Se on just näin. Oliko coachina Jörgen Jönsson vai oliko se GM silloin legendaarinen Färjestad-legenda ja ruotsalaisen kiekon legenda? Sehän itse asiassa oli, jos mä oikein muistan, niin se ei ollut siellä, vaan se oli tuolla Örebrossa coachina, vai olisiko ollut jopa Växjössä coachina. Okei. Okay. Mä en ollut samaan aikaan senkaan, mutta toki sitä näkyy siellä. Mun mielestä se niin kuin on
perhe asuu sieltä, sitä monesti näkyy esimerkiksi reeneissä katsomossa se punainen pää siellä näkyy. Et kyllä se niinku, siellä kaupungissa näkyy toisinaan, mutta se ei ollut mun kaikin tekemisissä. Joo. Håkan Luubi taisi olla se GM, joka niinku munkaa teki diili, ja se taisi olla niinku se viimeinen diili, minkä se teki, ja sitten se jäi eläkkeelle ja tuli Peter Jakobson GM:ksi. Onko Peter Jakobson siellä vieläkin? On joo. Joo. Puhuttu noista valmentajista, ja Jörgen Jönsson nykyään tosiaan on Örebrun kakkosgoachina, mutta millainen on sun mielestä, tai mitä eroja sä näet ruotsalaisessa ja suomalaisessa valmentajassa? Eroiko ne isosti toisistaan? No nyt ei toki ole pitkään aikaan Suomessa pelannut. Niin, mutta sun muistoja. Mutta mun muistoista, niin kyllähän noi hyvin erilaisia on, että muistan, että itselle esimerkiksi on niinku reenejä vihelletty poikki sen takia, että mä käytän kiekkoa rystyllä. Muistan tätä tapahtumaa, mutta siis oli semmoinen, että kojon aikana niin oli drilli, jossa syötettiin pakki ja sitten eteenpäin sentterille. Mä sain kiekon, leivoin kerran kämmen rysty, syötin eteenpäin, se viheltää, että Melart, kun sä saat kiekon, niin sä et ikinä leivo sitä rystyllä, sä saat kiekon ja sä syötät sen saman tien eteenpäin. Ja näinäkin päivinä tää on vielä niinku jäänyt sen verran selkärankaa, että mä en niinku Mä en käytännössä, jos vaan mahdollista, mä en leivo kiekkoa. No mutta ei siitäkin ole. Tavallaan nyt kun miettii jälkikäteen, niin isossa kuvassa, niin sähän laitat nopeammin kiekkoa ja se sentteri saa enemmän aikaa. Ja sitten onhan niinku muitakin, Summanen niin on oma persoona, siitä on varmaan muutenkin kerrottu ja riittävästi ja tälleen näin, niinku, mitä mediasta joskus saanut lukea. Ja Petuhan oli ihan siis huikea coachi, että ihan mieletön heittäytyjä ja ihan semmoista niinku hullu, että repii paida pois ja vetää ACDC niinku joukkueen edes, varmaan niinku paras heittäytyjä, mitä ikinä nähnyt, ihan mieletön coachi. Mutta sitten Ruotsissa on mun mielestä ehkä vähän niinku rauhallisempi ja kukaan ei ole ikinä mun mielestä potkassut mitään kopissa nurin. Joo. Ei ole pahin asia, mitä mulle on sanottu, että jotain, että älä yritä noin montaa lättyä. Okei. Okay. Joku, että syötä nopeammin. Joo. Ei ole mitään tavallaan. Sitten siinä ehkä taas kaipaisi sitä, että välillä kun sama, että joukkue tekee vaikka samoja virheitä koko ajan uudestaan. Mä ymmärrän sen, että niinku varmaan parempi tulos tulee pitkässä juoksussa sillä, että annetaan posipalautetta, mutta jos joka kerta teet saman virheen, niin sitten joskus se negatiivinen palautuskin voisi olla semmoinen, että hei, et, niinku herätys. Niin. Onko sitten vähän niinku liian rakentavaa vai se, tai että siinä ei olla vielä löydetty sitä kultaista keskitietä ehkä vai? Musta tuntuu, että se on vähän semmoinen, että siellä ehkä pelätään vähän liikaa, että ottaako noi itteensä, noi pelaajat, että niinku, et ei haluta vahingossakaan niiden itseluottamusta vahingoittaa, että ennemmin koitetaan sitten näyttää aina se positiivinen, että sen sijaan, että näytetään se, kun sä oot kolmesti menettänyt sinisen päällä kiakon, niin sitten näytetään se kerta, kun sä onnistut. Niin. Mutta onhan noin niinku muutenkin, että on No Färjestadin coach esimerkiksi on jäänyt tosi hyvin mieleen, ihan mieletön ihminen, Pennerborn, onko se Juhan Pennerborn nimi, niin ihan siis semmoinen hyvä ihminen, että tiedätkö, meillä oli tapana, että kotipelit on kello 15 ja ei ole mitään, siellä ei ole aamureineen ikinä pelipäivänä, joo. Niin tuu niinku lapsen kanssa hallille aina aamulla hakee lounaa ja tämmöistä ja tiedätkö, se ottaa mun lapses yliin ja sille kantaa sitä ja tiedätkö, leikkii sen kanssa ja että hei, meissä hakee lounas, että mä hoidan sun lasta tässä näin. Upeeta. Ja siis semmoista, että tiedätkö, oli vaikka vähän rankempaa himassa, että lapsi ei nukkunut ja tämmöistä näin. Ja sitten se ottaa, että hei, Ilari, että mä oon nähnyt sun silmistä palaveria aikana, että sä et ole aina ihan tässä näin, että onko sulla jotain huolia. Että kerro ihmeessä ja sitten tiedätkö, halaa palaverin jälkeen ja tämmöisiä juttuja, niin on toi ihmisläheisyyttä ja toi, niinku, siitä mietit, että sä oot kentällä ja tulee joku tilanne, vitsi, mä haluan pelaa tolle äijälle, toi huikea tyyppi ja pitää huolta musta ja mun perheestä, että se niinku, mun mielestä toi on aika jees. Kyllä, sanois muuta, että siltä olisi sitten vaan, että niinku, joskus senkin pitäisi sitten antaa vähän niinku enemmän negapalata, niin. Mutta itse asiassa tossa on hauska tarina siitä, että yksi semmoinen Sotsis pelaava Lillis Nilsson oli ollut sen kanssa siis jossain Division 1:ssä, niin se oli silloin ollut sen coachi ja se oli ollut kuulemma aivan hulluin sekoboltsi, mitä se on ikin tavannut, että se niinku hakkas koppia ihan hajalle, että potki ovi rikki ja tiedätkö, karjuja huus. Ja sit se oli niinku ilmeisesti käynyt niinku psykologin kanssa juttelemassa ja tiedätkö, muuttanut niinku ajattelutapaansa ja elämäänsä. Hattu pois. Ja tiedätkö, semmonen, että ihan
täysin, en mä voisi kuvitella, että se äijää tietysti karjumassa ja potkimassa jotain nurja, että silloin vähän kytenyt tuo pinnaan silleen. Joo, kyllä. Mut tossa niin kun nähtiin aika kirjo coacheista, mitä sulki on ollut, niin millainen sun mielestä olisi niin kun sitten täydellinen valmentaja, ehkä jos voisi sanoa näin? Mitäs siihen nyt, niin kun, että kenestä muokkaisit semmoisen mitä, yhden? Mitä piirteitä, niin kun, että okei, rehellisyys tietenkin ja sitten tämmöinen rakentava palaute, ei liikaa negatiivinen, ei ehkä liian yltiöpositiivinenkaan. Et jostain sieltä välimallista. Noista kaikista voisi saada yhden piirteen. No siis jos saisi niinku nämä suomalaiset coachit ja ruotsalaiset yhteet esimerkiksi. Niin. Et niinku sitä mutta ei ripaus venäläistä siihen. No ei, ne, siis siellä on varmasti hyviä coachia, niin. Mutta valitettavasti ne ei sattunut mun joukkueeseen. Niinku mun oman kokemuksen mukaan niin suomalaiset coachit, niin siellä on, niinku, siellä on sitä taktista osaamista just niinku, Jukka Jalonen ja Kari Jalo, sitten nämä taktista osaamista aivan mielettömästi. Sitten just joku petun tyylinen heittäytyjä siihen päälle. Ja sitten Ruotsin puolelta taas just vähän semmoista, että niinku saa tehdä virheitä. Niin, ei mene välttämättä se drilli heti viheletä poikki, kun käyttää yhden kerran rystyllä. Just näin. Et siinä olisi niinku aika hyvä kombo. No kyllä, toi kuulostaa hyvältä. Sieltä, no ylivoimaa, niin kuin sanoit, niin et saanut pelattua, niin oli varmaan aika selkeä, kun diili loppui, niin täältähän pitää päästä pois, vai? Niin, siinä oli vähän puhetta, että niin olisi, mä pelasin itse asiassa aika hyvin siellä ja niin homma toimi, mutta sitten oli myös itse asiassa semmoinen tilanne, että mä olin pelannut niin yli puolet kaudesta sillä, että oli polvihajalla ja se piti leikata kauden jälkeen. Ja sitten Ruotsin joukkueen lekuri sitten oli aivan eri mieltä siitä, että miten se kuntoutuminen tulee etenemään verrattuna sitten lekuri, joka leikkasi sen täällä Suomessa. Ja mä luulen, että se on, en ole varma, että onko se nyt ainoa syy tai se syy, mutta mä luulen, että se oli yksi syy, minkä takia sitten en tehnyt sinne jatkosopimusta, on se, että sitten se Ruotsin lekuri sanoi, että sä et koskekaan jäähän seuraavaan 5 kuukauteen. Suomessa lekuri sanoi, että no siis 5 kuukaudessa oot ihan varmasti täydessä pelikunnossa, ettei ole epäilystäkään. Tuosta on aika iso ero. Siinä on aika iso ero, ja mä ymmärrän niin kuin totta kai sitten sen seuran näkökulman, että okei, tässä on äijä, kuka on niin kuin seuraava kerran, että sä ehkä joskus joulukuussa pelaamassa, että eihän siinä nyt ole järkeä sille antaa jatkosopimusta. Kyllä. Ja sitten taas, kun todellisuus oli se, että mä olin mun mielestä joskus tiedätkö, kesä-heinäkuussa jäällä ja tuntui paremmalta kuin mitä tuntui missään vaiheessa edellisessä kaudella, niin sitten se jäi tekemättä. Oli, niinku, oli paljon puhetta ja pitkää puhetta, mutta sitten sitä ei niinku missään vaiheessa mitään lopullista niinku mustaa valkoiselle tullut. Mutta loppui hyvin, kaikki hyvin siinä mielessä, että sittenhän toi Växjö tarttu muhun kiinni siinä vaiheessa, kun oli sitten joukkueelle ei mennyt ihan niin hyvin, niin tarvii vähän vahvistusta ja löytyi sitten sieltä paikka. Ja. Jep. Ja eikö se ollut niin, että oliko se tuolla niinku Färjestadiskissa, sä jossain menit, niinku, eikö sä mennyt marraskuussa vasta sinne? Että sä olit siihen asti niinku tavallaan treenasit itseksesi täällä ja menit silloin vasta marraskuussa. Että niinku joo, siellä on jotain noita tommosia niinku verohommia, että välillä et niinku pitää, olla, niin, et pitää olla niinku pois maasta joo. Joku et puoli vuotta tai jotain tämmöistä. Oliko se vaikeeta? Ei se nyt maailman helpointa ollut, mutta toisaalta mä myös itteni tuntien niin olen ihan niin kuin kurialainen harjoittelija tälleen, että ei, siis vaikeeta ehdottomasti sen kannalta, että sun pitää itse hoitaa jäät, sun pitää itse hoitaa toi fysiikkareenaus ja esimerkiksi just siinä marraskuussa vai milloin se nyt olikaan syys-marraskuun, niin eihän sulla niinku tuolla Salmisaaresta, missä mahtaa ollakaan niinku noita joukkuetreenejä pääsi. Niin, että niinku, et jos silloinhan on kesällä niinku kaikki ulkomailla pelaavat pelaajat yleensä kokoontuu yhteen eri jäähalleihin tuolla täällä Helsingin alueella, ja sitten on niinku hyviä treeniryhmiä, hyviä pelejä ja tälleen näin. Sitä ei enää sitten ole, kun sarjakaudet alkaa, niin sitä ei enää ole tarjolla, että sitten sä oot niinku ihan oikeasti yksin jäällä. Et sit mä olin välillä tuolla Salmisaaren jäähallissa jonkun firmajään jälkeen, menen sinne yksin ja jäät ajamatta ja tälleen näin. Että ei se niinku pelkkää herkkua, mutta ei se nyt ole myöskään mikään niinku mahdoton tehtävä. Et kyllä sen verran kuitenkin kauan on pelannut lätkää, että tietää suunnilleen, että mitä pitää tehdä ja mitä tarvii tehdä. Varmaan se pelirytmin löytämisen menee aikaa, voisi kuvitella. Vai löytyykö sekin yllättävän helposti sitten? Niin, kaikki ajoitukset ja... Joo, mutta mä oon vähän sitä mieltä, että niinku jengi vähän liikaa antaa itselleen niinku siimaa. Vähän liian niinku
löysällä asenteella siihen, että no hei, että mulla kestää tässä hetkiä tälleen. Että kyllä mun asenne oli sekä silloin sinne mentäessä, että nyt viimeksi Växjöseen mentäessä, että sitten jos vaikka tulee loukkaantumisesta takaisin, että kun menee, niin sitten se on aika paljon myös siitä kiinni, että kuinka paljon sä annat itsellesi anteeksi. Mm. Että totta kai sanomattakin selvää, että on niin kuin vähän ajoitukset ja nämä on hakusessa, mutta niin kuin silti sä oot siellä, tiedät sä tekemässä sun työtä, sut on palkattu siihen, ja joka kerta kun sä oot siellä jäällä, niin tavallaan itse ainakin ajattelee vähän silleen, että homman on vaan niin kuin, että nyt jos sä annat itselle sen ajattelumaailman, että no katsotaan nyt kahden viikon päästä. No sitten sä kattelet sen niin, kaksi viikkoa. Just näin. Tuo on hieno asenne kyllä. Tolleen se pitää ollakin. Sä oot duunissa siellä, sit pitää suorittaa. Kyllä. Se on fakta. No viime kausi, niin kuin puhuttu, hullu kausi. Ja maajoukkuekissä oli turnauksissa mukana, eikö ollut? Joo, oli viime kaudella jo. Onko vielä tavoitteena, että olisi niin kuin MM-kisa koneessa? Olisi se aika huikeet, että on vain kerran ollut. Mm. En millään tavalla niin kuin ajattele, että se on mikä kauden tavoite tai tämmöistä. Mutta esimerkiksi just viime kaudella, kun oli maajoukkueen mukana parissa turnauksessa, jos kausi olisi loppunut aikaisin, niin uskon, että olisi ainakin ollut mahdollisuus olla leirityksessä mukana. En näe mitään syytä, miksi ei. Niin en mä nyt olisi ainakaan sanonut ei, että mä otan niin mieluummin lomille, että valmiina taisteleen siitä, sanotaan näin. En missään nimessä oleta, että se tulee eteen tai että se tulisi ilmaiseksi tai mitään tämmöistä, mutta kyllä mä niinku sen verran vielä nautin tästä lätkästä, että ei ole mitään syytä myöskään. Niinku, kyllä mä myös joka päivä mä koen vieläkin mahdollisuuden kehittyä, että mulla ei ole vielä tullut semmoista fiilistä, että mä oon ohittanut mun parhaan niinku piikin. Kyllä, ja sä oot nimenomaan late bloomeri tavallaan, silleen kasvupyrädykset JNE junnuissa, ja sitten ura on koko ajan mennyt tonne suuntaan, että eikä sitä näy vielä. Mä koen, että äijä joskus 3-4-3-5 tulee sun parhaat vuodet. Toivotaan. mitä niinku just, okei, toi maajoukkue MM-kisat oli kysymys sitä, että mitä tavoitteet sulla on vielä niinku uraa nähdä, tavoittelet sä vielä niinku NHL, tiedät sä, tai että... No se nyt on ehkä niinku niin ihan realismia. Mutta tuommoinen MM-kisa voi olla semmoinen ihan hyvä. Ja kyllähän tuommoinen niinku tavallaan pitäisi myös liikkeessä, että miksi sä meet tuonne kuntouttaa taas. Ja okei, kyllä, toki se seurajoukko on tärkeä näin, mutta pitää olla vähän semmoista pientä porkkanaa siellä vähän senkin yläpuolella. Joo, ja siis sit on, että en mä nyt niinku niin tyhmä ole, kyllä mä tajun, että NRissä on esimerkiksi loistavia nuoria pakkeja. Mm. Että jos sieltä nyt on tulossa, niin kyllähän ne mun edelle ajaa. Mut hei, voihan siellä olla semmoinen kausi, vaikka ensi kausi tai jotain, että on loukkaantumisia sieltä jotain, niin ainahan näitä. Ei se nyt olisi niin kuin ensimmäistä kertaa, kun pääsee vähän puskista. Kyllä. Joku kisajoukkueeseen. Että. Ehdottomasti. Miten sitten, voisit pelaa vielä Suomessa? Tiedätkö, kiertää vähän Mikkeliä, Lappeenrantaa, Kouvolaa, Vaasaa, elää vähän tällaista Suomi-hoki-unelmaa? Mähän niin kuin tavallaan olisi helkkarin makeita asua Suomessa ja pelaa lätkää, mutta sitten tähän mennessä se ei ollut vielä niin kuin kovinkaan ajankohtaista. Et mä itse niin kuin... Mä oon aika kova Suomi-fani, että niinku, mun mielestä Suomi on helkkari hieno maa. Upea, maailman paras niinku, maa. Varsinkin mitä enemmän on ollut ulkomailla, niin sitä enemmän tajut, kuinka hieno maa Suomi on. Niinku Stadi Espoo, tai Espoossa asun nyt, mutta Stadissa asui pitkään, niin niinku, se on niinku mun koti. Mm. Sitten vähän niinku musta tuntuu, että toi, no mun oma mielipide on se, että toi Suomen suljettu liiga on ollut niinku ihan valtava virhe. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että niinku avoin sarja. Ja sit mä tiedän, että joku sanoi, että no, et tällä hetkellä, että kuka sieltä mestikseksi muka nousee, mutta hei, kyllä se vielä 10-15 vuotta niin sitten, niin sieltä nousti, ja sit kun katsoo esimerkiksi sitä joukkuetta, missä mä pelaan nytte, se on perustettu niin 20 vuotta sitten suunnilleen. Jep. Se on nyt voittanut kahdesti mestaruuden, että noit tarinoit ei nyt ainakaan just tällä hetkellä ole mahdollista tehdä Suomessa. Mm. Ja toi on Ruotsissa niinku tavallaan kukaan joukko ei luovuta missään vaiheessa kautta siinä sarjassa. Just näin. No siis nämä pohjajengithän palkkaa niinku Suomen liiga parhaat pelaajat. Niin, sitten, että sit kun tyhjennysmyynnit alkaa, niin sit ihan noin niinku karsintasarjaan joutuvat jengit palkkaa. Niinku, että siellä on se, mikä on ollut kivaa tuo Ruotsissa, niin siellä ei, niinku jos puhutaan aidosti, ei ole helppoja iltoja. Että sulla on jokainen joukkue pelaa 2-3 peliä viikossa, yleensä on 2 peli viikkoja, ja sitten esimerkiksi erona moneen muuhun sarjaan, missä esimerkiksi Venäjällä saattaa olla aika kovaa matkustusrasitusta, tai että on vaikka toinen on huilannut viikon ja toinen on ollut just roadilla, ja sitten Suomessa on aika paljon tuommoista, että joku pelaa tuplapelit ja joo, joku on huilannut viikon ja saattaa olla 8 päivää, 5
kuusi peliä ja sitten seuraava viikko huili, niin siellä taas on aika tasaisesti. Niin käytännössä jokainen peli on sillä, että joukkueella on sama vireystila, yhtä paljon pelejä alla, niin kuin pelimatkat on aika lyhyitä, niin siellä ei niin kuin oikeasti ole. Ja sitten ne on hyvin tasaisia, että pohjajoukkueetkin niin kuin todettu, niin sinne palkataan ihan niin kuin tekijämiehiä ihan siinä vaiheessa, kun näyttää siltä, että joutuu ehkä karsintasarjaan, niin sitähän ei missään nimessä halua pudota, niin sitten sinne palkataan vaan lisää. Ja se on kyllä ihan totta. Ja toi on, mä oon samaa mieltä, että saisi ton kotoisenkin liigan auki, niin se mielenkiinto heräisi niinku ihan eri tavalla tuolla pikkupaikkakunnillakin, että kaikilla on niinku mahdollisuus johonkin isoon. Kyllä, ja toki sehän on vaikeeta nyt tässä vaiheessa, kun se on suljettu, mutta et mä en oikein, siis ei mulla mitään niinku simppeliä lääkettä ole, että mitä se tehdään, mutta fakta on se, että no, virhe on tehty silloin, kun liiga on suljettu. Et nyt se on niinku hyvin paljon vaikeampaa korjata jälkikäteen, mutta silti niin. Toivoisin, että joku päivä niin kuin tämä urheilullisuus asetettaisiin taas etusijalle Suomessakin, ja vaikka se kirpasee ja ehkä joku joukkue joudutaan sitten tiputtaa alas tai jotain tämmöistä, niin mä toivon, että niin kuin pitkässä juoksussa ymmärrettäisiin, että kuinka paljon parempi asia se on Suomelle, Suomen kiekolle. Huhhuh, vitsi, aika taas mennyt sille ihan siivillä. Onko tuottaja Koivistolta tullut jotain vähän väliä heittää? Ei ole mitään heittää. Ei ole heittää mitään väliä. Keskustelu. Me ollaan painettu meneet tästä ihan supermielenkiintoista ja huikeaa sun ajasta. Sitten mä mietin, että okei, sulla on ura käynnissä vielä ja teet monta vuotta vielä edes. Oletko sä miettinyt yhtään, että mitä uran jälkeen? Että kiinnostaako sua esimerkiksi tämmöinen meklarihommat tai muun samantapainen työ? Vai pysyykö se vasara niin hyvin kädessä, että lähdetään tolle alalle jopa? Sä oot näköjään taas kaivannut tuolta kaveriporukastani vähän. Joo, kyllä siis kyllähän toi osakemaailma kiinnostaa itseäni, niin sitten toki koulutusta sille alalle ei ainakaan vielä ole, mutta niinku kyllähän se on semmoinen, mitä itse seuraa aika tarkkaan, taloutta, osakemarkkinoita ja tämmöistä, että se kiinnostaa sitten, että just et mikä työ sillä alalla se voisi olla, niin sitten se on niinku hyvin, hyvin laaja niinku ala sekin, että ei ole niinku, että on meklari ja sitten jotain, sitten sä voit ihan vaikka itse osaketreidausta tehdä tai kaikkea muuta tämmöistä, että sehän on niinku maan ja taivaan väliltä siinäkin hommassa. Ja kyllähän niin kuin hyvin moni asia kiinnostaa, mitä voisi uran jälkeen tehdä. Ja toi on ehdottomasti yksi asia, mitä olen esimerkiksi sitä miettinyt, että jääkiekkoilija oli kuitenkin välillä myös sitä nähnyt, että kaikilla ei aina kaikki raha-asiat suju loistavasti, niin jos esimerkiksi jotenkin sitä kautta pystyisi niin kuin esimerkiksi jakamaan paremmin sitä tietoa, auttaa muita siihen, että siinä vaiheessa kun ura loppuu, niin sitten toivottavasti olisi helpompi siirtyä arkitöihin ja toki on joitain onnekkaita yksilöitä, ketkä sitten voi jättäytyä ihan kokonaan työelämän ulkopuolelle, mutta valtaosa meistä niin joutuu sitten ihan niin kuin oikeisiin töihin. No, tässä sitten ollaan hihnalla. Niin kyllähän se sitten niin kuin helpottaa, että jos on fiksusti hoitanut rahaa asiansa uraa aikana. Ehdottomasti, ja sä oot hyvä esimerkki siitä, että on niinku ottanut asioista selvää ja säästänyt siitä pienestäkin liiksasta aluksi, tietenkin pienestä, nythän se on ihan mukava ja näin, mutta tiiä, että on tehnyt sitä niinku säännöllisesti, että se ei ole sulle sinne, että vau, nyt mä alan tekemään tätä. Ja toi on tosi hienoa ja arvostettava, koska tuntuu itselle niinku ainakin jossain vaiheessa, että okei, ties näistä rahastoista ja näistä, mitä niinku meillekin tarjotaan liigapelaajalle tälleen, mutta jotenkin se kieli tai se oli semmoista niinku jotain semmoista, mitä mä en ymmärtänyt niin selkeästi, että sit jos joku just kertoisi mulle se niinku niin simppelisti, kun se vain voi niinku tiedä, että se dummies. Kyllä, tiedä, koska eihän toi myöskään niinku se monesti ainakin, ja itselle myös niinku aikoinaan tuntui vähän jännittävältä, pelottavalta maailmalta, niin ei sen välttämättä tarvitse olla mitään super erikoista. Se ei tarvi olla sitä, että sun pitäisi näpytellä tietokoneen ruudulle, seurata jotain kurssigraffeja ja kaikkea tämmöistä. Sehän on helpoimmillaan aika simppeliä touhua myös ja hyvinkin semmoista, että sitä ei tarvi joka päivä olla katsomassa tilannetta tai seurata mitään kursseja tämmöistä. Kunhan niinku semmoinen perushallinta olisi, elämänhallinta ja muu tämmöinen, niin se olisi jo hyvä. Mutta toki se on vaan niinku yksi, että kyllä niinku hyvin moni muukin asia kiinnostaa sitten varmasti uran jälkeen. No, mutta siihen on vielä aikaa. Siihen on aikaa, ei ole vielä mitään päätöksiä tehnyt mihinkään suuntaan. Eikä pidäkään. Mutta se on hyvä, että on myöskin jotain, mun mielestä ainakin hyvä. Jotkut voi olla taas eri mieltä, että on jotain mielenkiinnon kohteita, että ei ole pelkästään se niinku hoki. Ja mä tiedän hyvin, että sulla se ei ole näin ollut. Joo, ei kyllä se niinku, että siinä vaiheessa kun ollaan hallilla ja niinku kyllä mä aina myös kesät ihan täysiä hommia teen, mutta eihän se nyt niinku 24 tuntia kestä se hallilla olo, että sitten kun menee himaan, niin kyllä siinä miettii kaikkea muutakin ja tekee kaikkea muuta. Ja kyllä. Ei tule pelattua pleikkariä tai katsottua NRiä mistään
mistä noin Seamorelta tai mistä niin. Ne nykyään tuleekaan. Seamore, hei, Hockey Night. Niin, että sitä ei tule tehtyä, niin että keskittyy sitten johonkin muuhun. Todellakin. Hei, loppu lähenee ja meillä on lopussa ollut tämmöinen yksi osio ja tänään Sana-assosiaation tarjoaa Netrauta, jonka kanssa on kaupallisen yhteistyöt tehty tämä jakso. Ja tässä tosiaan tulee sana, johon vastaat sanalla tai lyhyellä lauseella mahdollisimman nopeasti ja oikeastaan ei siinä pitemmittä selittelyitä. Oletko valmis, Ilari Merart? Jes, anna tulla. No niin, ensimmäinen. Vasara. Naula. Urmu. Värni. Käteinen. Aina mukana. Still a face. Face ID. Twitter. En ole mukana. Solarium. En enää siinäkään. Pörssi. Tulee seurattua. Rolex. Ranteessa. Shit. Ai ai ai. Pintakaasu. Mennään kaasupohjaa ennemmin. Ai ai. Dystopia proosa. Ei nyt ole. Ei mitään hajua. Ei. Ai ai ai. Kiitos tuhannesti, hei Ilari Melart sun vierailusta. Ja meillä on ollut tapana, että kysytään aina vieraalta, että olisiko hänellä heittää vieras ehdotusta, niin olisiko sulla meille jotain vieras ehdotusta? Semmoinen kuin Max Bern olisi varmaan ihan hauska saada tänne näin. Tuttu kaveri. Sillä varmaan löytyisi hyvää juttua. En mä tiedä, onko ne hyviä juttuja. Niin, löytyisi juttua. Juttuun löytyisi muun muassa punttisalilla käymisestä, voi kertoa. Mutta pitää kysyä Max vieraaksi. Saa nähdä, kerkeekö noista pelaajayhdistyksen hallituksen isoista tehtävistä. Hän on herras tehtävissä nyt. Niin, luulisit nyt, kun ei ole tavallaan niin kuin päivisin varmaan liikaa tekemistä, niin ehtisi nyt yhä podcasti hoitaa. Jep, hei. Me pyydetään Max lauteille. Ja tähän loppuu vielä tosiaan jakson tarjonnut Netrauta, joka haluaa antaa sulle työkalusarjan mukaan, niin saat rempattua paikat kuntoon. Loistava. Niin sun kropasta, kun tiedät sä sitten kämpillä. Että ei muuta kuin tsemiä kauteen äijälle. Tästä lähtee sulle messiin tää. Kiva meininki, kiitos. Ilari Melart, what a character. Tuolla äijällä itseluottamus ei kunnossa ja homma toimii jäällä. On kyllä huikea jätkä. Ja vaikutti niin kuin, erittäin fiksu kaveri tai semmoinen. Niin kuin, tykkää myös paljon muustakin kuin jääkiekosta. Että. Siis ehdottomasti voi, on varmaan ehkä lätkän seuraajat saanut vähän erilaisen kuva kundista kuin mitä sit oikeasti on. Et superfiksu ja lojaali. Lämmin sydäminen äijä. Nalle Karhu. Kyllä, kyllä. Ei ole itse kyllä tullut käyty tosiaan Solariumissa ennen peliä, se oli yksi huikeimpia storeja, mitä tässä Jarkonin sohvalla kuului. Ennen A-junnon ja bronssipeliä vielä solkun kautta. Mulla tuli mieleen, siis tuli vähän myöhemmin tuossa, ei tullut silloin heti, mutta mulla tuli mieleen, kun kerran kans menin tämmöiseen, mikä tämmöinen niinku, palveluvapaa, miksi se sanotaan? Niin, missä laitaa? Itse palvelu Solarium, menin joo. Sinne niin, ja 40 minuuttia. Mitä? 40 minsaa. Siihen tyyli kuolee sinne putkeen. Joo, siis 40 minaa ja meillä oli illalla yhdet juhlat. Mä ajattelin, että tiedätkö, käydään hakemaan pieni bronkko, niin mä olin niin punainen siellä juhlissa, tiedätkö, että ei siinä ollut niinku, siis huhhuh. Siis mä luulin, että niissä koneissa maksimi on 20 minsaa. Niissä on 20 minaa maksimi, mutta sit kun sä menet vielä 20 minuutin jälkeen, kun ei oikein tuntunut missään, niin uudet. No voi joo. Kyllä mäkin joskus junnun tuli käytyä, mutta ei noin pitkä aika, mutta haluaisin nähdä, onko sulla mitään kuvia niistä juhlista ja äijästä, mä haluaisin nähdä sun feissiin. Ei, jos olisi ollut, niin olisi kyllä poistettu. Mutta ei ole tosiaan kyllä ennen peliä käyty. Ei ole kyllä, ja huikea ura on kaverilla edelleen käynnissä, ja toivotaan, että pääsisi vaikka ensi vuonna sitten MM-skaboihin, niin olisi siisti sekin nähdä, mitä siellä urmulla lämäri lähtee. Joo, todellakin. Ja siis ihan varmasti, jos terveenä pysyy, niin on ainakin lähellä. Kyllä, ja siis joo, tosiaankin loukkaantumisia oli kaverille niin kuin vähän enemmän kuin normitallaajalla tai normipelaajalla, mutta niistä se on aina selvinnyt huipulle. Et se on kyllä ihan älytöntä, kun ne on itse tuntuu aina, kun kuntoutti jotain, niin vitsi, tämä on pitkä ja puuduttavaa, mutta se vaatii itsekuri isosti. Joo, ja tuosta huomasi niin kuin
Melartin sitten itsekuri aika kova ja pystyy niinku reenaamaan, että vaikka siinä ei ole coachi niinku paasaamassa niskan takaa huohottaa, niin pystyy vetämään kyllä itsensä ihan tikkiin, että huikea ja. Oh. Hei, tosiaan äijäkä oli siisti tänään vetää kahdestaan, hei tuottaja Koivisto. Tämä kiitos äijälle, kiitos Legal Vision, tämä voisi tottua. Ipe Don Punkero, pitkän ei tänään ollut mestolla, mutta toivotaan, että saadaan ensi jaksoa taas Ipekin messiin ja alkaa olla Jargoni taas niin sanotusti totutussa rykelmässä. Joo, oli hieno vetää äijän kanssa ja toivottavasti saadaan Ipe pitkänen nopeasti tänne lauteelle takaisin. Kyllä, Jargoni, tehdään mitä halutaan, parempi, koska erilainen.